Mukavaa alkuiltaa kaikille täällä salissa ja myöskin siellä kotikatsomoissa. Aloitetaan tämän vuoden ensimmäinen kyselytunti ja meillä on tullut mukavasti kysymyksiä ja tällä kertaa nyt mennään vähän palataan vanhaan, kun ei aiemmin keritty vastata näihin elinkaarikohteita koskeviin kysymyksiin, joka oli aiemmin ja annetaan ensimmäinen puheenvuoro tekninen johtaja Mika Pynttärille, olkaa hyvä. No niin, hyvää iltaa minunkin puolesta. Eli oli tullut kysymys näistä elinkaarikohteista ja nimenomaan niistä elinkaarikustannuksista ja näihin kahden kohteen osalta, jotka meillä on tällä mailla toteutettu. Ja ehkä tämä kysymyksen asettelu on siinä mielessä vähän haastavaa, että tämä elinkaarikustannuksethan tulee tässä käytännössä tämän 20 vuoden aikana, kun nämä sopimukset on voimassa ja tähän on vähän siinä mielessä vähän hankala vastata, mutta olen nyt koonnut tähän näitä perustietoja ja kustannuksia, mitkä on suoraan sieltä sopimuksesta silloin 2015 kirjattu. Näitä perustietoja ensin, eli kunnanvaltuuston hankintapäätös on tehty kesäkuussa 2015, ja nämä kohteet, eli muistutuksena vielä, niin kysymys on siis Riihenmäen koulusta ja sitten Hyökännummen koulusta ja päiväkodista, jotka on tehty siis tällä yhdellä sopimuksella. Eli investoinnit on toteutettu kunnan omaan taseeseen ja nämä rakennukset on kunnan omistuksessa. Eli siinä mielessähän tämä on ihan tämmöinen niin kuin perinteinen klassinen rakennusurakka, eli kunnan omaan taseeseen tehdyt kohteet. Ja sitten voitaisiin mennä vaikka siihen seuraavaan. No, tähän on sitten koottu tämän palveluntarjoajan, eli NCC:n kustannukset, eli nämä on suoraan sieltä sopimuksesta, eli siinä on käytännössä niin kuin jaettu neljään osaan, eli on se investointihinta, joka on siis toteutettu, niin kuin äsken tuossa sanoin, niin kunnan omaan taseeseen. Sitten on energian hinta, eli siihen on annettu tarjous, että mitä se energia tämän 20 vuoden sopimusjakson aikana sen hetkisellä hintatasolla on. Sitten on PTS, eli pitkän tähtäimen suunnitelmat, eli käytännössä ne korjaukset, jotka tullaan sen suunnitellusti tekemään sen 20 vuoden sopimuksen aikana, mitkä ne kustannukset on ollut 2015 vuoden hintatasossa. Ja sitten on tämä palvelu- ja hoitohinta, eli käytännössä se on sitä niin kuin kiinteistön ylläpitoa ja siivousta. Eli käytännössä sitä, mitä me tehdään niin kuin meidän omissa kohteissa ateria- ja puhtauspalveluiden osalta ja sitten kiinteistötoimitilapalveluiden osalta. Eli nämä on suoraan sieltä sopimuksesta ne kustannukset. Hyvä. Sitten seuraava. No sitten tähän vielä, että mitä nämä niin kuin tarkoittaa. Eli tämä kiinteistön ylläpitomaksu. Eli se on sitä, minkä äsken tuossa kerroin, eli kaikki nämä hinnat on tarjottu silloin 2015, ja ne on aina sidottu sen hetkiseen hintatasoon, ja kaikki ne hinnat tullaan aina joka vuosi päivittämään indeksin mukaisesti, jolloin ne niin kuin sidotaan aina siihen kuluvan vuoden hintatasoon. No PTS:n osalta, eli näiden kunnossapitokorjausten osalta niin ihan sama juttu, ja siellä on tehty rakennusosittain pitkä lista tehtävistä, mitä tullaan 20 vuoden aikana tekemään, ja sitten ne aina sitten ne hinnat, mitä sinne on annettu, niin niitä sitten korjataan siihen tulevaan tai siihen olemassa olevaan niin kuin hintatasoon.
Sitten seuraava. No, tässä on sitten käytännössä tämä palvelu- ja hoitomaksu, mitä ne vuosittain on näissä kohteissa yhteensä. Ja se on noin miljoona, mitä meillä menee näihin tähän kiinteistöhoitoon ja siivoukseen näihin kohteisiin. Ja sitten siellä on se optio 5 vuotta. Meillä on siis sopimus 20 plus 5. Eli 20 vuotta on sidottu ja sitten meillä on 5 vuoden optio. No, sitten tähän seuraavaan, eli näihin käyttö- ja ylläpitokustannuksiin, niin tähän on nyt otettu sitten ne kustannukset, jotka on niin kuin toteutunut. PTS-korjauksia meillä ei käytännössä ole vielä tehty, eli niitä aletaan nyt suunnitelmien mukaan tekemään 26 vuodesta eteenpäin, mutta näitä ylläpitokustannuksia, niin nämä on sidottu tähän kiinteistön ylläpidon indeksiin ja vuosittain ne muuttuu sitten sen mukaan, miten se indeksi muuttuu. Ja tuossa me oikeastaan aika hyvin nähdään, että miten tämä inflaatio on tuossa laukannut, eli indeksi, jossa on aika maltillisesti kehittynyt tuonne 21 vuoteen saakka ja sen jälkeen on sitten ollut aika mittavat korotukset, ja varsinkin tuo viime vuosi, niin on mittava ollut tuo korotus. Ja käytännössä ehkä sitten, kun en ihan tarkkaan, voisi sanoa, että en ymmärtänyt ihan tarkkaan sitä kysymystä, kun se tuli, niin oliko kysymys niin kuin tästä. Eli tämän verran nämä kustannukset on siitä alkuperäisestä muuttunut, kun nämä on tähän indeksiin sidottu. No, sitten tämä energia-asia, niin en rupea tätäkään tässä nyt käymään sillä tavalla yksityiskohtaisesti läpi. Totean vaan, että hintavastuu on kunnalla ja sitten palvelutuottajalle, eli NCC:llä on sitten vastuu siitä, että he pyrkii tietenkin pitämään sen energian kulutuksen niin minimissä kuin se on mahdollista ja sitten tässä on tietty kaava millä sitten niitä kustannuksen ylityksiä tai alituksia sitten jaetaan. Tämä aineistohan on teille käsittääkseni toimitettu, niin mä rupean näitä oikolukemaan tässä. Ja sitten voisi ottaa sen seuraava. No, tässäkin on sitten tästä energialaskennasta on sitten niin miten nämä on jakautunut, eli millä tavalla ne kustannukset jakautuu: valaistus, sähkö, käyttäjäsähkö, kiinteistö, sähkö, lämmitys, lämmin käyttövesi, kylmä käyttövesi, kaikkia seurataan niin kuin erikseen. Ja sitten on energian palvelu- ja hoitomaksujen jakautuminen vuosittain, eli tässä me nähdään, että mitkä ne on ne vuosittaiset kustannukset sitten näiden kiinteistöjen osalla taas kerran niin, että tämä hintataso on ollut sieltä tarjouksesta, tarjoushintaan, tarjousvuoteen niin kuin sidottuna. Ja sitten nämä PTS:t, eli nämä korjauskustannukset. Itse ehkä tässä kohtaa, kun kävi tätä sopimusta läpi, sinänsä kysymys on ollut hyvä, että oli erittäin hyvä tutustua nyt sitten vielä syvällisemmin tähän sopimukseen, kun en itse ollut sitä millään tavalla aikanaan tekemässä, niin tämä aika hyvin niin kuin antaa sen näkymän, että mitä näille meidän kiinteistölle täytyisi tehdä ja täytyy tehdä vuosien saatossa, että ne pysyy kunnossa. Eli se ei ole niin, että kun se tehdään se rakennus, niin sitten se siinä vaan on ja voi, vaan niin sitä koko ajan pitää korjata ja uudistaa. Ja tähän on sitten koottu ne, että mitkä ne on ne suunnitellut tuona ajankohtana, kun sopimus on tehty 2015, niin mitkä on ne suunnitellut kustannukset. Nämä ei tarkoita sitä, että nämä kustannukset tulee toteutumaan tällä tavalla, mutta nämä on ne suunnitellut siinä kohtaa,
kun sopimus on tehty, ja sitten me tarkastellaan niitä yhdessä, että mitä tehdään sitten missäkin vaiheessa. Eli yhteensä tämä on 8,7 miljoonaa näihin kohteisiin, mitä 20 vuoden aikana näitä korjauksia tullaan tekemään. Ja tämähän perustuu siihen tämä koko sopimus, että tämä palvelun tuottaja on sitoutunut sopimuksella siihen, että se on tietyssä kunnossa nämä rakennukset siinä vaiheessa, kun ne meille luovutetaan 20 vuoden, tai jos siinä on 5 vuoden optio käytössä, niin 25 vuoden päästä, ja ulkopuolinen arvioitsija arvioi ne, että ne on siinä kunnossa kuntoluokassa 3 ja 4, ja sitten ne luovutetaan meille. Jos näin ei ole, niin sitten he on sitoutunut tekemään tiettyjä korjauksia. Näitä kuntoarvioita tehdään ulkopuolisen toimin 10, 15 ja 18 vuoden kohdalla, ja sitten siinä kohtaa tarkennetaan niitä PTS-toimenpiteitä. Ja sitten jos sopimuksen päätyttyä tuosta PTS-varauksesta on, eli tästä 8,7 miljoonasta on jotain käyttämättä, ja ne pystytään luovuttamaan siinä kunnossa, kun sopimukseen on kirjattu, niin sitten tästä ikään kuin kustannusvarauksesta, niin sitten jaetaan 70-30%, 70 kunnalle ja 30 palveluntuottajalle sitten maksua. Eli tämä niin kuin koontina toivottavasti ehkä vähän avaa sitä, että ei ole ihan yksinkertainen asia, niin kuin jos tässä kohtaa pitäisi sanoa, mitä tämä sopimus on meille niin kuin maksanut. Eli käytännössähän me nähdään se sitten siinä kohtaa, kun ne meille luovutetaan. Et itse tietyllä tavalla, kun ymmärrän sen, että tässä varmasti on aikanaan ollut tiukka vääntö, että nämä on yleensä lähtenyt liikkeelle, niin ymmärrän, että siellä varmasti on niin kuin intohimoja ja herättää paikoin vähän tunteita asia. Mutta itse näen ainakin sen, että on niin kuin ollut itse asiassa niin kuin ihan hyvä nähdä, että kuinka paljon meidän pitäisi meidän omia kiinteistöjä ylläpitää ja PTS-korjata. Mehän ei näihin lukuihin päästä, mitkä tänne on kirjattu. Ja se on varmaan yksi syy sille, että sitten me 30-40 vuoden päästä puretaan näitä kiinteistöjä. Niin kuin tässä nyt on muutama lähihistoriassa tullut eteen. Mutta tässä noin lyhyesti, ja sitten olen luvannut vastata 1 tai 1,5 kysymykseen. Kiitoksia. Valtuutettu Kosonen, olkaa hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Olisin kysynyt, että kuka sen määrittelee sen, jos siinä on 8 miljoonaa varattu siihen PTS-rahaan, eli niin sanottuun remonttirahaan, niin kuka sen määrittelee, jos luokkahuone maalataan, että menikö siihen 0,5 miljoonaa vai 100 000, vai millä se kontrolli pelaa siihen? Joo, hyvä kysymys, ja tiesin, että tuo kysymys tulee. Meillä oli esimerkiksi tänään, meillä on siis tämmöinen yhteistyöpalaveri NCC:n kanssa, jossa on kunnan puolelta minä ja toimitilapäällikkö, ja NCC:n puolelta on se kiinteistömanageri ja sitten heidän päällikkö. Ja meillä on 2 kertaa vuodessa kokoukset, jossa me käydään sitten läpi kaikki hankkeet tai näihin kiinteistöihin liittyvät asiat. Ja sanotaan, että sen voi sillä tavalla linjata, että semmoinen niin kuin perus ylläpito, jota he tekee ja on tehnyt nyt vuosittain, että paikka maalataan seiniä ja tämmöistä niin kuin perusylläpitoa, että se ei ole niin sanotusti ikään kuin uusimista, rakennusosien uusimista, niin se kaikki menee siihen vuosimaksuun. Et sittenhän me keskustellaan sitten siitä, että kun se ei ole niin kuin yksilitteisesti sanottu, että tämä ja tämä asia kuuluu siihen vuosimaksuun, ja tämä ei, vaan että me sitten keskustellaan, että mikä kuuluu sitten siihen PTS:ään. Koska loppupelissähän se on niin, että kun se 20 tai 25 vuoden päästä luovutetaan meille nämä kiinteistöt, niin ne on sitten tietyssä kunnossa. Ja ne pidetään siinä tietyssä kunnossa. Ja se on myös, niin kun se on palveluntuottaja, niin se on kunnan etu, että ne on tietyssä kunnossa. Jos mä saan kysyä lisää, niin raportoidaanko ne, mitä on tehty, ja pannaanko niille hinta?
Joo, eli raportoidaan ja sitten se, että siinä vaiheessa, kun niitä tehdään, niitä PTS-korjauksia, jotka on niin kuin ikään kuin varattu sinne, niin nehän käydään yhdessä läpi ennen kuin niitä lähdetään tekemään ja ne kilpailutetaan niin, että me ollaan niissä sitten mukana. Mutta NCC tietenkin sitten niin kuin valitsee sen tekijän siihen kohtaan. No tämä oli nyt se avainkysymys, eli ne kilpailutetaan. Ne kilpailutetaan, okay. NCC siis ei tee niitä, että nyt NCC tulee tekemään, että me kilpailutimme ja nyt NCC voitti tämän kisan ja tulee tekemään. Eli itse asiassa tänään juuri keskusteltiin, oltiin Hyökännummella pitämässä tätä meidän yhteistyökokousta, niin juuri tästä asiasta, että millä tavalla se prosessi tulee menemään, kun näitä ei ole tähän mennessä siis tehty yhtään tämmöisiä PTS-korjauksia. Ja kyllä se heidän niin kuin näkemys on, että hehän toimii ihan samalla tavalla kuin me toimitaan, eli suurin osa heidän sopimuskumppaneista on puitesopimuksia, mutta sitten kun on tämmöisiä isompia jotain urakoita, että siellä voisi esimerkiksi tulla vaikka ikkunavaihtoja tai jotain tämmöistä, niin ne kilpailutetaan ja sitten me yhdessä katsotaan ne ja he saa sitten siitä tietyn fiin sitten, kun he tekee sen korjauksen. Eli 12% päälle siihen toteutuneisiin kustannuksiin. Kiitoksia. Ja sitten kunnanhallituksen puheenjohtaja valtuutettu Havula, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tämä on kyllä erittäin tärkeä asia sillä, että oikeastaan itsekin havahtuu, kun tämän huomasi niin, että tämmöinen on nyt tulossa niin, että tähän ei ole ennemmin palattu tai sillä, että tätä ei ole avattu. Tämä on muistaa sen ajan, kun tähän aikanaan silloin itsekin olin päättäjänä, kun tähän lähdettiin ja se oli aika pitkä keskustelu ja ehkä niin kuin vaikeitakin päätöksiä ja äänesteltiin niistä ja tähän lähdettiin silloin ja sehän oli hyvin semmoinen. Puhuttiin silloin, että oltiin hyvin eristyksellisiä silloin, ja alun perinhän siinä piti olla jopa Sälinkään koulukin mukana tässä elinkaariprojektissa, mutta se jäi sitten pois siitä. Mutta joo, hyvä, että tästä kerrotaan niin kuin vähän tuoreemmillekin päättäjille. Mutta lähinnä olisin kysynyt siitä, että muistan sen ajan, kun silloin tähän lähdettiin, niin suurin keskustelu käytiin siitä, että tästä palvelun ja hoidon hinnasta, elikkä se 26 miljoonaa, mikä on siinä, niin mikä oli tuossa taulukossakin, niin nimenomaan niin silloin oli sitä erimielisyyttä siitä, että tuleeko niin kuin omalla tuotannolla, pystytäänkö kilpailemaan tähän ulkopuolisen tarjoukseen. Ja silloin kyllä todisteltiin kovasti meille, että ylläpito, kiinteistön hoito ja siivous ynnä muut kulut, niin neljöä kohti puhuttiin 6,5 eurosta neliölle, että se on täysin kilpailukykyinen siihen nähden, niin siitä tekisi mieli kysyä, että onko tässä nyt vuosien varrella tullut mitään semmoista näppituntumaa, että tässä kumminkin palaa tähän toimintaan 1 000 000 vuodessa, niin että jos tämä olisi hoidettu omin voimin, niin onko mitään semmoista käsitystä tullut tässä siihen jotain, jos pystyy vastaamaan. Ja toinen asia sitten se, että tämä investointihan oli vajaa 30 miljoonaa, 29 miljoonaa, mitä se oli, niin silloin se rahoitushan haettiin kuntarahoitukselta, jossa se rakennusaikainen rahoitus oli vaihtuvakorkoinen, ja sitten kun rakennukset valmistuu 2018, kun se Hyökännummi valmistuu ja Riihimäki vuotta ennemmin, niin sen jälkeen se siirtyy 10 vuodeksi kiinteäkorkoiseksi lainaksi. Niin lähinnä sitä, että onko nämä rahoitukset, kuinka onko näitä suojattu ja onko nämä siellä kunnan isossa velkapotissa tämä velkan määrä vai mitä, pystyykö tästä mitä talousjohtaja sanomaan riittää esimerkiksi niin, ehkä näille. Joo, kiitos. Jos mä vastaan ensin tähän ensimmäiseen kysymykseen tai itse asiassa en vastaa, koska en pysty vastaamaan, mutta kommentoin, tuossa alkuun yritin sitä vähän avata, että se on käytännössä aika lailla niin kuin mahdoton verrata, että siinä pikkusen verrataan niin kuin omenoita ja aplareita. Ja se, että itse näen sen, että okei, joo, voi näyttää vähän kalliilta, mutta mä sanon, että ne tekee kyllä siellä niin kuin aika paljon siinä kiinteistössä niin kuin sellaisia töitä, joita todennäköisesti me emme tekisi, jos se olisi meidän
meidän niin kuin omissa käsissä. Ihan siitä syystä, että meillä on niin paljon tiukemmat budjetit ja että meillä ei ole niin kuin resursseja tehdä sitä. Ja sitä kautta se vertailu ei ole, niin kuin, se ei ole niin kuin reilua. Tai mä en ainakaan pysty sitä sanomaan niin kuin kirkkain silmin, että mikä on kalliimpi ja mikä ei. Että totta kai tulee niin kuin tiettyjä hallinnollisia kustannuksia myös heillekin, jota ehkä sitten voi olla, että meille ei ehkä samalla tavalla tulisi. Mutta kyllä mä näen sen kuitenkin niin kuin siinä mielessä hyvänä, että näistä kiinteistöistä oikeasti pidetään huolta, ja niitä ei varmaan kyllä 30 vuoden päästä pureta. No sitten se toinen kysymys, niin Riitta osaa varmaan vastata siihen. Kuuluukohan nyt? Kuuluu. Joo, eli tosiaan sen verran ehkä en historiaa niin pitkälle muuten tiedä muuta kuin sen, että meillä oli kyllä, on kyllä näitä kohteita varten nostettu lainaa, mutta niitä lainoja on sitten niin kuin konvertoitu erilaiseen muotoon, mitä ne siinä muodossa silloin oli. Eli me ollaan niin kuin nostettu tämmöistä kiinteäkorkoista lainaa, joukkovelkakirjalainaa, joka on nyt tällä hetkellä niin kuin nollakorolla. Näitä vanhoja lainoja vastaan oli kyllä sitten korkosuojia otettu, mutta myös niitä sitten on näitä korkosuojia niin kuin muunnettu toisiin lainoihin. Eli tässä on tehty näitä lainajärjestelyitä niin kuin tämän tilanteen jälkeen. Et ei ihan suoranaisesti ole samoja lainoja niin kuin näitä vastaan nyt tällä hetkellä meillä. Kiitos. Meillä on vielä kaksi kysymystä tähän aihepiiriin liittyen, eli valtuutettu Teuvo Heikkilä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tässä jo osin tuli Tapiolta vähän kysymystä, jota itsekin ajattelin. Ja olen aina ollut tämmöisen elinkaarimallin kannattaja, niin kuin, ja idea tässä on hyvä, mutta että, niin kuin tässä nyt nähtiin, niin indeksi korottaa näitä hintoja ja vähän tulee mieleen se, että korottaako se kuitenkin enemmän kuin mitä on tavallaan tarve. Eli olisin niin kuin sitä halunnut vähän kysyä, että minkälaiset käyttötalousmenot meillä nyt tulee esimerkiksi per neliö verrattuna muihin meidän koulurakennuksiin, joita meillä on, että voiko sillä tavalla vertailla niin kuin tämänhetkisiä kustannuksia siitä, että onko tämä tässä ajassa nyt juuri meille edullisempaa. Mä ymmärrän hyvin mitä tekninen johtaja tuossa sanoi, että miten tämä menee ja missä kunnossa se meille niin kuin palautuu tämä kiinteistö. Se on hyvä malli sillä tavalla, että sitä lopullista hintalappuahan me ei tässä tällä hetkellä pystytä niin kuin tietämään eikä arvioimaankaan edes. Ja sitten se, että onko tullut sellaisia kustannuksia, jotka ei ole kuulunut tähän sopimukseen. Muistan silloisen teknisen johtajan kovasti maininneen sitä, että harmaata aluetta ei jää, että olen tehnyt niin hyvän sopimuksen, että sellaista aluetta, että sellaisia kustannuksia tulisi, niin ei ole olemassa. Niin onko tullut sellaisia kustannuksia? Kiitos. Joo, kiitos. En mä edelleenkään pysty vastaamaan siihen ensimmäiseen kysymykseen, että rehellisesti täytyy sanoa ja toistan itseäni, että en mielellä lähtisi vertaamaan niin kuin aplarit ja omenoit, koska tiedän sen, että siellä tehdään niin kuin enemmän niitä korjaustöitä. Joka kesä siellä tehdään sellaisia tehtäviä, joita me ei varmasti tehtäisi itse samassa mittakaavassa. No sitten nämä ihan perusasiat, sillä tavalla perusasiat, niin kuin siivous, auraaminen, hiekottaminen, siis tämmöiset asiat varmasti on niin kuin pitkälti uskon, että on niin kuin samaa tasoa. Mitä meillä on, mutta se kokonaisuus ja niiden vertaaminen, niin mä en lähtisi niinku siihen, tai että jos me ruvetaan laskemaan neliölle jotain kustannuksia, niin mun mielestä me mennään niinku metsään, jos me niitä vertaan. Me voidaan toki se tehdä, mutta se, että sitten me ollaan siinä, että onko siellä niinku sisältö sama. No sitten se toinen, että se harmaa alue, niin mä nyt olen tässä rimpuillut 5 vuotta, ja en ole nyt ainakaan niinku itse törmännyt, että olisi sellaisia harmaita, että,
Me aina keskustellaan, kun tullaan niinku siihen, että onko tämä niinku PTS vai onko tämä normaalia kulumista, niin keskustellaan, että kumpaan se niinku menee. Mutta on ollut ihan ykköstonne, ja mikä on ollut, joku kone on hajonnut, kyllä mikähän siellä on, joku jääkaappi vakasti, mikäli ei mennyt, tämmöisiä asioita. En osaa sanoa, että onko silloin tekninen johtaja tehnyt niin hyvän sopimuksen vai ei, mutta en ole ainakaan itse törmännyt sellaiseen, että siellä mitään kauhean isoja harmaita juttuja olisi. Kiitoksia. Valtuutettu Hägglund, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, kiitos Mikalle kattavasta päivityksestä. Sen verran vaan, kun on ollut itsekin tuota aikaa ja elämässä, ja Mika toi esille tuon tunnetilan silloin, niin muistan ne vallan hyvin. Senkin takia niin kuin uusille ja tuleville päättäjille tämä on erittäin hyvää päivitystietoa. Eihän meillä tuommoisia fläppejä silloin ollut käytettävissä, kun me pohdittiin täällä tätä elinkaarimallia, että miten 20 vuotta eteenpäin mennään, niin ja aika useita esityksiä kuultiin, että miten sitten oli jo tehty elinkaarimalli. Että meihin tavallaan valettiin sellaista oikeaa uskoa. Ja kysymys tuleekin siitä, että mitä siinä tunnetilassa pohdittiin, että voidaanko kuinka luottaa siihen, että yritys on vielä 20 vuoden päästä pinnalla. Että just nyt sitten nämä vastuukysymyksiin Mikalle, että jos tulevassakin ajassa tehdään näitä, niin miten tämä vastuu elää tässä, jos sitten käy huonosti. Toki yritykset oli silloin hyvin pinnalla, kenen kanssa tehtiin. Kiitos. Joo, erittäin hyvä kysymys, ja täytyy sanoa, että enpä se ole tuota tarkemmin pohtinut, mutta onhan täällä maassa ennenkin mennyt Suomen suurimpia rakennusliikkeitä nurin, niin kuin muistetaan 90-luvulta, en osaa tuohon suoraan niin kuin vastata, että miten se on siinä sopimuksessa kirjattu, jos tämmöinen tuli se, että en ole sitä tarkistanut. Mutta ihan mielenkiintoinen, täytyypäs tarkistaa. Mutta jos nyt mennään siihen, että mikä se NCC-tilanne tällä hetkellä on, niin mä nyt kauhean huolissaan siitä asiasta olisi, että ihan vakavarainen yritys, enkä ole mitään sellaista kuullut, että siellä mitään tämmöisiä murheita olisi. Jos olisi joku muu pienempi yritys, niin voisi ehkä ajatella toisin, mutta en mä nyt tässä kohtaa ihan ensimmäistä huolta tuolle asialle antaisi. Kiitokset tekniselle johtajalle. Valitettavasti meillä loppuu aika tämän kysymyksen osalta tässä. Näin, että täällä nousi 3 kättä ainakin vielä lisää, että olisi ollut kysymyksiä, mutta pyydän, että nykäsette vaikka teknistä johtajaa sitten hihasta ja kysytte näitä kysymyksiä, niin päästään myöskin meidän toiseen tärkeään aiheeseen, eli kunnan nuorisopalveluihin. Ja tässä annan ensimmäisen puheenvuoron hyvinvointipäällikkö Vuokko Leirimaalle, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvää iltaa kaikille täällä salissa oleville ja linjoilla kuulolla oleville henkilöille. Joo, meillä oli tässä nyt aiheena tämä kunnan nuorisopalvelut, ja olen tänne tämmöisen pienen esittelyn teille laatinut. En itse, vaan työntekijät ovat osallistuneet omalta osaltaan oman toimialansa kohdalta näihin vastauksien valmisteluun. Ja täällä on myös 2 työntekijää paikalla. Jos te haluatte ihan heiltä jotain kysyä, niin palataan siihen, jos on vielä aikaa. No ensinnäkin Mäntsälän nuorisopalveluissa on 8 työntekijää. Meillä on 2 koordinoivaa ohjaavaa starttivalmennuksessa. Meillä on 4 nuoriso-ohjaajaa perusnuorisotyössä. Kolme perusnuorisotyössä, sitten meillä on erityisnuorisotyöntekijä ja 2 etsivää nuorisotyöntekijää. Ja näiden työntekijöiden työnkuvasta tänne ollaan pienet koosteet teille laadittu. Aloitetaan vaikka tuosta meidän starttivalmennukseen, joka on tähän ensimmäisenä nipussa on. Ja tähän on suunnattu ensisijaisesti alle 25-vuotiaille mäntsäläisille nuorille, joilla ei ole työ- tai opiskelupaikkaa ja tarvitsevat tukea jatkosuunnitelmien tekemiseen ja arjen hallintaan.
Starttivalmennus toimii tuossa Simolan talossa ja puitteet on sen kokoiset, että semmoinen 8 on siellä maksimimäärä, mikä hyvin pyörii. Tällä hetkellä siellä on useampiakin ja jonoakin on myös tähän palveluun. Useampia tarkoitan sillä, että kaikki eivät ole juuri sitä 4 päivää aina, että siellä on vähän vuorotellen. Starttivalmennuksen tavoitteena on arjen hallinnan vahvistaminen, ja nämä suunnitelmat lähtee aina yksilökohtaisesti. Nuorille tehdään suunnitelma, jossa huomioidaan heidän tarpeet. Sosiaalisen toimintakyvyn vahvistuminen, itseluottamuksen vahvistuminen, omien voimavarojen tunnistaminen ja voimaantuminen. Sitten tämä on tärkeää tukiverkostojen jatkopolkujen rakentaminen, ja tämä edistää sitä työ- ja opiskeluvalmiuksia. Erilaisia yhteistyötahoja, kenen kanssa starttivalmennus tekee työtä, on tietysti meidän omat palvelut, kunnan liikuntapalvelut, työllisyyspalvelut, etsivä nuorisotyö ja Mäntsälän ohjaamo, TE-palvelut, oppilasyhteistyö ja sitten toi hyvinvointialue, into, etsivä nuorisotyö ja työpajatoiminta. Tässä lyhykäisyydessään starttivalmennuksen esittely. Sitten meillä on tämä perusnuorisotyö, jossa on ne 3 työntekijää, ja siellä otsikkoina on talotyö, nuorisovaltuusto, kouluyhteistyö, jalkautuminen, tapahtumat ja yhteistyö muiden toimijoiden kanssa. Meillä on nuorisotila auki maanantaista perjantaihin, pois lukien tiistait, ja sitten näille varhaisnuorille, niin heillä on tämä nuorisotila auki keskiviikosta perjantaihin, ja näille nuorille maantai, keskiviikko ja torstai ja sekä perjantai. Ja siellä on mahdollisuus pelata erilaisia pelejä, joko biljardia, pingistä, lautapelejä, askartelua, leipominenkin kuuluu ohjelmaan. Ja se, mikä siellä tärkeää, että nuorilla on joku paikka, missä he voi kokoontua ja tavata toisiaan. Siellä on meillä työntekijät, jotka keskustelevat näiden nuorten kanssa ja auttaa heitä sitten niissä asioissa, mitä siellä esille tulee. Kuunnellaan he ehdotuksia, toiveita, mitä nuoret toivoo ja haluaa. Sitten on meidän nuorisovaltuusto, jossa on 10-12 mäntsäläistä, 13-17-vuotiasta nuorta. Ja tämä tärkein tehtävä on tuoda nuorten ääni esille heitä koskevissa asioissa. Sitten meillä on tämä kouluyhteistyö, missä tehdään yhteistyötä. Koululla on kouluvalmentajat, koulumentorit. Meillä on tiistaisin Riihimäen ja torstaisin Enrusin koululla tämmöinen kahvitteluhetki, jolloin nuoret pääsee keskustelemaan. Ei tarvitse keskustella koulun työntekijöiden kanssa, vaan pääsee keskustelemaan ihan puolueettoman aikuisen kanssa, jos semmoiseen tarvetta tuntee. Ja siellä on myös sitten tämmöisiä piristyksiä, että käydään vähän happihyppelyä nuorien kanssa. Ja sitten myös mahdollisuuksien mukaan ollaan tapahtumissa ja ryhmäytyksissä myös täältä nuorisopalveluista. Ja sitten alakoululaisten vierailut nuorisotilalla. Sitten myös jalkaannutaan nuorten pariin isompien juhlapyhien aikana ja tarpeen vaatiessa. Ja lisäksi on ollaan tuossa linja-autoasemalla oltu säännöllisesti koulujen päättymisen yhteydessä, kun siellä on semmoista levottomuutta ollut havaittavissa. Eli siellä on ollut meiltä nuorisotyöntekijä ja sitten koulun puolelta on kouluvalmentaja yhteistyössä. Nuorille järjestetään erilaisia tapahtumia heidän toiveiden perusteella. Meillä on esimerkiksi ollut tuo Mansalandia nyt viime syksynä ja hohtopileet. Se oli ainakin näiden varnujen mieleen kovin nämä bileilta. Ja nuorisotyö osallistuu myös erilaisiin tapahtumiin, esimerkiksi mitä ihmettä tapahtumaan ja harrastusmessuilla ollaan oltu mukana. Se, kenen kanssa me yhteistyötä tässä porukassa tehdään, niin on nämä kuraattori ja seurakunnan kanssa, päihdekupla ja sitten nämä aktiivinen yhteistyöjärjestöjen ja yhdistysten kanssa, muun muassa SETA ja VPK. Sitten on tämä etsivä nuorisotyö, erityisnuorisotyö, jossa meillä on 1 työntekijä. Hänen kohderyhmänään ala- ja yläkouluikäiset nuoret ja pääpaino on syrjäytymisen ehkäisyssä ja sosiaalisessa vahvistamisessa sekä ehkäisevässä päihdetyössä.
erityisnuorisotyö teki ja monialaista yhteistyötä alueen toimijoiden kanssa. Ja siinä, niin kuin sanoin, niin on ehkäisevä päihdetyö, ankkuritoiminta, yksilö- ja pienryhmätyö ja nuorisotalotyö. Työntekijä on tuon AVIN ja THL:n lakisääteisen ehkäisevä päihdetyö yhdyshenkilö Mäntsälässä ja myös hyvinvointialueen ja kuntien ehkäisevän päihdetyön kehittämistyöryhmän jäsen. Ja ehkäisevää päihdetyötä toteutetaan käytännön tasolla nuorisotiloissa, yksilötyössä, ankkuritoiminnassa sekä koko ikäluokille suunnatuissa tapahtumissa. Kamera Obscura 7-luokkalaisille, Päihdekupla 6-luokkalaisille ja EHYT ry:n päihdevalistusoppitunnit 8-luokkalaisille. Ankkuritoiminta toimii Mäntsälä-Pornainen alueella erittäin hyvin. Ja tämä erityisnuorisotyöntekijä Mäntsälä ankkuritiimin jäsen. Ja siellä on ennaltaehkäisevää yhteistyötä, joka kohdistuu lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämiseen ja rikosten ennaltaehkäisemiseen. Eli tämä on siinä, ankkuritoiminta on niin ennaltaehkäisevää kuin myös sitten vähän korjaavaakin toimintaa. Ja ankkuritoiminnan tehtävänä on tarjota näille nuorille ja perheille yksilöllistä ja kokonaisvaltaista tukea ja ohjata hoitoon ja palvelujen ja tuen piiriin. Ja tämä ankkuritoiminta perustuu ihan yhteisesti sovittuihin ja pysyviin valtakunnallisiin rakenteisiin. Sitten erityisnuorisotyöntekijä, hänellä on myös näitä yksilö- ja ryhmätyötä, suunnitellaan räätälöidysti kunkin nuoren tarpeiden mukaan. Ja ohjautuvuustyöhön hakeutuu viranomaisyhteistyön ja ankkuritoiminnan kautta sekä suorilla yhteydenotoilla nuorilta ja heidän vanhemmiltaan. Ja erityisnuorisotyöntekijä osallistuu myös nuorisotalotyöhön, että hänen 1-2 päivää viikossa on siellä nuorisotilalla ja siinä omassa roolissaan työskentelee näiden varhaisnuorten ja nuorten vuoroilla. Sitten meillä on vielä tuo etsivä nuorisotyö, jossa meillä on ne 2 työntekijää. Ja heidän kohderyhmähän on tuo 17-29-vuotiaat ja heidän heidän auttaminen palvelujen ja tuen piiriin. Tämä etsivä työ on tällaista nuoren rinnalla kulkevaa ja perustuu vapaaehtoisuuteen. Niin kuin meidän kaikki nuorisotyö, sehän on vapaaehtoisuuteen perustuvaa ja nuorilähtöistä. Ensisijaisesti nämä etsivät palvelee koulutuksia työelämän ulkopuolella olevia nuoria ja niitä, jotka toivovat apua johonkin muuhun mieltään askarruttavaan asiaan. Etsivä nuorisotyöllä on paljon näitä yhteistyöverkostoja. Tässä ne on teille lueteltuna sieltä nyt muutamia nostaakseni. Niin esimerkiksi meidän omistani tämä starttivalmennus, kuntouttava työtoiminta sitten tuolta hyvinvointialueen puolelta, ohjaamo ja toisen asteen oppilaitokset. Sitten tämä yksilötyö. Nuorta tavataan pääsääntöisesti kasvokkain. Tapaamissa karttaan nuorten tilanne ja pohditaan yhdessä, minkälaisia vaihtoehtoja ja palveluja hän tarvitsee. Ja näitä nuoria tavataan esimerkiksi kahvilla, puistossa, etsivän nuorisotyön toimitiloissa tai sitten nuoren kotona. Sitten meillä on myös tätä pienryhmätoimintaa, etsivän nuorisotyö järjestää asiakkaalle säännöllisesti, jossa voidaan tehdä tämmöisiä pidemmän tähtäimen suunnitelmia sekä nämä nuoret saa vertaistukea. Ryhmät on sekä avoimia että suljettuja vähän tarpeesta ja ryhmän tavoitteista riippuen. Meillä on sitten etsivässä nuorisotyössä tämä matalan kynnyksen säännöllinen ENT-kahvilatoiminta ja meillä on myös Startissa tätä kahvilatoimintaa. Meillä on 2 kahvilatoimintaa nykyään nuorille. Ohjaamo on tärkeä yhteistyökumppani ja siellä myös nämä etsivät nuorisotyöntekijät on tavoitettavissa tiettyinä aikoina. He osallistuvat myös kutsuntoihin, aikalisätoimintaan ja etsivä nuorisotyö tavoittaa kutsunnoissa kaikki kutsuntaikäiset ja tarjoaa heille keskustelumahdollisuuden. Ja kutsunnoissa nuori voi antaa yhteystiedot halutessaan ja tapaamisia voidaan jatkaa, jos he näin kokee.
Sitten tämä arviointi, seuranta ja vaikuttavuus, niin etsivässä nuorisotyössä käyttää sovarimittari oman työn arviointiin ja kehittämiseen. Ja meillä on tuo Parent asiakastietojärjestelmä, jonka tuottamaa tietoa hyödynnetään verkostotyössä ja etsivän työn raportoinnissa. Siinä olisi lyhykäisyydessään kerrottu meidän Mäntsälän nuorisopalvelut. Ja jos teillä on tähän aiheeseen jotain kysyttävää, niin vastaan mielelläni. Kiitos paljon. Täällä oli etukäteen muutama kysymys, eli mennäänkö ne läpi? Mennään vaan. Tässä ensin ja sen jälkeen mennään sitten näihin kysymyksiin, mitä vielä nousee täällä. Joo. Se oli ensimmäisenä kysymyksenä, miten tila-asiat etenevät, onko selvityksiä, mistä ja milloin löytyisi paremmin nuorisotyölle soveltuvat tilat. Joo. Ja meillähän on todellakin tässä tilapalveluselvitys ollut ja ohjausryhmä on kokoontunut kerran vuoden 2023 loppupuolella ja seuraava kokoontuminen meillä on tuossa viikon päästä. Tähän meidän tila-asiaan, tämä on tämmöinen kokonaisuus, tähän liittyy myös sitten tämä koulujen tilaselvitys ja oppilasennusteet on päivitetty alakoululaisten osalta ja tehty koulukohtainen ennuste, jossa huomioitu muuttovoitto. Ja valmisteluryhmässä on käsitelty ennusteen tarkennuksen, investointien priorisointitarkastelua ja aloitettu skenaariotyöskentely palveluverkosta. Ja nuorisotilat katsotaan osana tätä kokonaisuutta. Siihen liittyy tietysti myös sitten tuo meidän kirjasto omalta osaltaan, koska nämähän sijaitsee tällä hetkellä molemmat samassa rakennuksessa, eli monitoimitalolla. Sitten toisena kysymyksenä oli harrastamisen Suomen malli. Ja siinä kysyttiin, miten se on otettu vastaan ja näin poispäin. No, tämä nyt vuosi sitten siirtyi opetuspalveluilta hyvinvointipalvelun koordinoimaksi tämä harrastamisen Suomen malli ja yhteistä säveltä tässä ollaan nyt sitten lähdetty etsimään. Harrastamisen Suomen malli on otettu hyvin kouluilla vastaan. Nuorilta on kysytty viime syksynä, että minkälaisia harrastusmahdollisuuksia he haluaisivat. Ja tällä hetkellä, tai viime keväänä, niin meillä oli tuolla mukana 5 koulua, joissa oli yhteensä 14 harrastusryhmää ja 126 nuorta tai lasta oli toiminnassa mukana. Viime syksynä meillä oli sitten mukana 7 koulua, joissa yhteensä 16 harrastusryhmää ja tavoitettiin 176 lasta tai nuorta. Ja näitä ryhmiä meillä on ollut pitämässä, että on ollut silleen ostettuja palveluntuottajia tai sitten koulu oma henkilökuntaan näitä ryhmiä vetänyt. Että ne harrastusryhmät, esimerkiksi joku parkour tai joku tämmöinen, niin siinä on ollut meillä ostettua palvelua. Sitten seuraava kysymys liittyy nuorisopalveluiden organisoimiseen. Ja täällä on kysytty, niin no, nuorisopalvelun työmuotoja ja kehittäminen tehdään sen jälkeen, kun me ollaan tämä uusi lähiesihenkilö saatu palkattua. Silloin lähdetään niin kuin yhdessä sitä toimintaa kehittämään. Ja tässä kehittämisessä tullaan huomioimaan niin, että nuoret osallistetaan tähän kehittämiseen. Ja tässä täytyy meidän muistaa, että meillä on tämä lapsiystävällinen kuntamalli. Henkilöstö osallistetaan kehittämiseen, päätöksentekijöiden toiveita kuunnellaan ja luodaan palvelukokonaisuutta koko kunnan alueelle. Ja nuorisotyöhän on osa hyvinvointityön kokonaisuutta, joka pidetään tietysti mielessä, kun lähdetään näitä kehittämisasioita viemään eteenpäin. Ja näihin nuorisotyön tarpeisiin vastaaminen on se, mistä tietysti tämä koko homma lähtee. Sitten oli seuraava. Sitten oli tämä ja sitten tämä seuraava kysymykseen vastaakin niin sivistysjohtaja Timo Ahvo, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä tässä, koska tämä on nyt opetuspäällikön koontia, niin Vuokko ei ole tätä sinällään ollut niin kuin kokoamassa, vaan enemmän noita nuorisopalveluiden asioita. Eli tässä on nyt 2 diaa, en näitä käy sen enempää läpi teidän kanssa, mutta tavallaan tämä
muistutan, että mikä tuolla on laitettu aluksi, että oppilaiden ja opiskelijoiden niin hyvinvoinnin tehtävä työ on niin kuin jatkuvaa työtä. Että siinä sitten myöskin nämä toimenpiteet on hyvin pitkälti ollut jatkuvia, mutta viime vuosina tämä hanketyö on niin kuin korostunut. Meillä on useita hankkeita, joissa nimenomaan pyritään siihen niin kuin lasten ja nuorten hyvinvoinnin niin kuin ennaltaehkäisevään työhön. Eli että se hyvinvointi lisääntyisi ja pahoinvointi vähenisi. Ja sitten niitä käytännön toimenpiteitä on näiden hankkeiden kautta pyritty edistämään. Eli se, mikä tuossa nyt ehkä se yhteisöllisen opiskeluhuollon kehittäminen, nostan sen niin kuin tavallaan niin kuin sieltä esille, että koska se on semmoista jatkuvaa työtä. Eli se on myöskin sitä lakisääteistä työtä siellä niin kuin opetuksen sisällä, että vaikka siinä on tällaista hankerahoitusta, niin, se on nyt yksi tärkeimmistä niistä kehittämiskohteista. Ja sitten näitä konkreettisia toimenpiteitä, mistä me ollaan erittäin tyytyväisiä, niin on tuo tasa-arvon rahoituksen, että sehän tulee nyt, me haetaan sitä 3 vuodeksi, eli se on tietenkin valtion budjettirahoitusta, että se vahvistetaan vuosittain, mutta siitä tehdään nyt pidempijänteinen suunnitelma, eli sieltä pystytään tekemään näitä toimenpiteitä, joilla sitten erityisesti niin kuin ryhmäkokoja tarkastellaan ja tiettyjä haasteita, mitä sitten siellä opetuspalvelussa on. Sitten tästä me ollaan erittäin tyytyväisiä, että tämä kouluvalmentajat saatiin vakinaistettua sinne yläkouluun, meillä on 2 niitä. Ja sitten tätä jalkautuvaa työtä, eli noista pedagogisen tukiluokkien osalta, että tavallaan se henkilökunta jalkautuu myöskin niihin yksiköihin, ei ainoastaan toimi siinä omassa niin kuin yksikössä ja konsultoitavan lisäksi, niin saadaan lisää tukea sinne niin kuin kouluihin. Ja sitten on näitä erityyppisiä niin kuin kehittämistoimenpiteitä, eli henkilökunnan ja oppilaiden niin kuin oman taidon lisäämiseksi on tämä MAPA-koulutukset ja sitten nämä tunne- ja vuorovaikutustaidot, joka on pitkäjänteinen projekti, että se ei jatku niin kuin yhtä vuotta, vaan se jatkuu useampia vuosia. Esa, vaihdatko Kalvo? Ja tässä on näitä vielä lisäksi näitä käytännön toimenpiteitä, mitä on tehty. Ja tuon hyvinvointialueen kanssa on aika paljon tahkottu viime vuonna, nimenomaan noin 2 viimeistä asiaa tuolla, että me saatiin sovittua nyt noin lakisääteisten työryhmien osalta, että Keusoten osallistuminen koko tälle alueelle, että ne tulee tietyllä tavalla ja sitten osittain myöskin näitä muita ryhmiä katsottiin siinä samalla ja sitten me kunnat painostetaan lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman päivitystyötä. Et mä sanon suoraan, että me painostetaan, kun musta se pitäisi arvioida ja sitten se pitäisi tehdä niin kuin yhdessä. Et meillä ei oikein yhteisiä tavoitteita siinä tällä hetkellä ei ole, et jota me tehtäisiin hyvinvointialueen kanssa yhdessä. Kiitos. Jatka. Joo, ja sitten siellä oli vielä kysymys tästä nuorten mielenterveyspalveluihin pääsymisestä. Tämähän on niin kuin sillä tavalla, että lasten ja nuorten mielenterveyspalveluita koskee myös tämä hoitotakuu alle 23-vuotiaiden kohdalta. Ja jos on kiireellinen tapaus, niin silloin he menevät päivystyksen kautta niin niihin palveluihin akuutistapauksessa. Se, mikä nyt on tullut vähän huononnuksena, on se, että aikaisemmin nämä nuoret pääsivät tuonne nuorisoasemalle suoraan, mutta nyt tällä hetkellä niin ensisijaisesti nämä mielenterveysongelmat hoidetaan koulun kuraattorien ja psykologien ja psyksairaanhoitajien toimesta, ja jos siellä sitten ei asiaa pystytä hoitamaan, niin sitten sieltä kautta sitten asiakasohjausyksikköön ja sieltä sitten jatko hoitoon. Tämä on ollut nyt sillä tavalla, että siellä nuorisoasemalla jo olemassa olevat asiakkuudet kyllä hoidetaan, mutta uusia asiakkuuksia ei oteta suoraan, että menee sitten joko tämän koulun tukitoimien kautta, mitä äsken mainitsin, tai sitten suoraan asiakasohjausyksikön kautta. Ainakin se viesti, mitä minulla on nuorisopalveluissa tullut, on tämä, että esimerkiksi etsivän nuorisotyön asiakas kokee ja huomataan, että hänellä on ongelmia ja tarvittaisiin sitä palvelua. Ollaan yhteydessä sinne asiakasohjausyksikköön ja sieltä tulee sitten takaisin soitto tunnin, 2 tai huomisen päivän aikana. Ja siinä vaiheessa nuori ei ole enää siinä etsivän vieressä. Ja
eihän me voida hänen asioitaan hoitaa, jolle hän itse ole paikalla. Tämä on vähän niin kuin hankaloittanut, että ei saa sitä suoraa yhteydenottoa sinne silloin, kun se nuori on siinä etsivän nuorisotyön tai jonkun muun nuorisotyöntekijän kanssa. Ja siitä, no joo, siinähän se nyt oli sitten tuossa kohtaa. Mennäänpä sitten tuohon seuraavaan vielä. Ja sitten tässä on tämä nuorten mielenterveyspalvelut, Keusoten mielenterveyden tuen ja hoidon portaat. Ja tässä on nyt lueteltu se, miten tämä menee, että tavoitteena on tarjota lapsille ja nuorille tukea heidän päivittäisessä toimintaympäristössään. Ja sitten tässä kun kerroin, että tämä palvelu on nyt enemmän siirtynyt sinne koulun kuraattoreen ja psykologien kontolle, niin siellä on sitten heille tarjottu koulutuksia tähän IPC-masennuksen ehkäisyyn ja hoitoon, Cool Kids-ahdistuksen ehkäisyyden ja hoitoon, ohjattu omahoito-ohjelma mielenterveystalon omahoito-ohjelmien hyödyntämiseen, ja lisäksi näille psykologille on tarjottu lyhytterapeuttisen työotteen koulutus viime vuonna. Eli on pyritty sitä henkilökuntaa sitten kouluttamaan näiden lasten ja nuorten mielenterveyspalveluihin vastaamiseen. Kiitos. Sitten täällä oli ainakin äsken kysymys, oli valtuutettu Varastian, olkaa hyvä. Joo, kiitos esityksestä. Ja olisin kysynyt viimeksi budjetin yhteydessä me myönsimme määrärahaa nuorisopuolelle ja nimenomaan silloin oli tarkoitus mun mielestä näitä nuorisotilan aukioloaikoja. Se oli ainakin valtuutettujen toive, että niitä pystyttäisiin lisäämään, eli tuolla se, että nettisivulta ja kerroitkin äsken, että lauantaisin esimerkiksi ei ole auki, ja se on mun mielestä iso huoli, että me ei olla silloin paikalla, kun nuoret etsiytyy jonnekin sisätiloihin, ja eli se mun mielestä olisi todella tärkeää saada kuntoon. Sitten toinen, mietin siis, että onko siihen suunnitelmia, ja sitten myöskin tämän uuden budjetillisesti oli myöskin tämä, että fokus olisi tämän uuden henkilön haussa, mutta se on käsittääkseni nyt eikö ole ihminen haussa siihen esimiesasemaan. Ja eli tämä aukioloaika oli nyt yksi kysymys. Ja sitten minulla on sellainen kysymys, mikä minua hämmästytti tässä nettisivuilla. Eli täällä lukee näin, että täällä niin kun katsoo monitoimitalon tätä nuorisotilan sivua, missä on nämä yhteystiedot, ja sitten täällä on, että käydäkseen nuorisotilalla nuorelle tulee olla täytettynä yhteystietolomake, jotta ohjaajat pystyvät olemaan tarvittaessa huoltajiin yhteydessä. Ja lomakkeen täyttäminen vaatii vahvaa tunnistautumista. No ymmärrän, että ehkä tämmöinen lomake pitää olla täytettynä jossain vaiheessa, mutta itse koen, että se voi olla niin kun myöskin sellainen, joka tekee sitä kynnystä korkeammaksi ottaa yhteyttä tai tulla paikalle, jos heti ruvetaan puhumaan huoltajista, kun ei tiedä, minkälaisia huoltajia meidän nuorilla on. Mutta eli sitäkin lausetta tässä kysyn, että miksi se siellä pitää olla, että voisiko sen lomakkeen täytön pyytää sitten, kun ne sinne ilmestyy sinne nuorisotilan hoiviin. Sitten vielä kolmas kysymys, tämä koulupuolella on sitten omat valmentajat, että käsite kouluvalmentaja, niin se mua kiinnostaa, että mitä ihmisiä ne on ja mitä ne tekevät nuorille koulumaailmassa. Kiitoksia, olkaa hyvä. Joo, kiitos. Kiitos. Nyt vastaan siihen ensimmäiseen kysymykseen, eli siihen, kun meillä on sitä määrärahaa tuonne nuorisopuolelle nyt sitten myönnetty, että mitä ollaan sillä ajateltu ruveta tekemään. Niin kuin tuossa edellisessä esityksessä kerroin, niin me lähdetään tätä koko nuorisopuolta kehittämään kokonaisuutena, kun me saadaan tämä uusi vastaava, eli tämä lähiesihenkilö palkattua. Ja ajatuksena on sitä, juuri niin kuin on toivottu, että ilta- ja viikonloppu aukioloja lisätään, eli saataisiin myös sitten siihen lauantaihin nuorisotilaa auki. Ja
nämä puol plus puol nuoriso-ohjaaja, jota meille on nyt myönnetty, niin tullaan sitten palkkaamaan, kun saadaan tämä uusi esihenkilö ja saadaan tämä kokonaisuus. Että tämä ei ole silleen, että me vaan nyt lisätään henkilökuntaa, vaan käydään koko tämä nuorisopalvelujen palvelut kokonaisuutena läpi, niin kuin tuossa vähän aikaisemmin sanoin. Joo, meillä on tämä vastaavan paikka ollut auki ja haku on päättynyt ja meillä on haastattelut meneillään. Että viime torstaina oli ensimmäiset haastattelut ja tämän viikon keskiviikkona on seuraavat haastattelukerrat ja sitten ruvetaan pääsemään päätöksentekoon. Sitten tämä yhteystietolomake, niin haluaisiko Suvi-Maria vastata tähän ihan siellä faktatietoa, ettei tule mitään välikäsiä tähän näin? Jees, eli Koskisen Suvi-Maria tuolta nuoriso-ohjaajana ja nuorisotilalta täällä. Niin toi yhteystietolomake niin kun lause on siellä sen takia, että tulee huoltajille tietoon. Eli meille tulee kyllä nuoria, joilla ei ole se täytettynä, mutta sitten kun uusi nuori tulee, niin siellä tilalla me huomioidaan ja sanotaan, että hei, voitko täyttää tämän kotona tai laittaa tämän linkin, että huoltajat täyttää. Eli ei ole semmoista, että jos ei ole täytettynä ja tulee uusi nuori, niin ohjataan ulos ovesta. Eli kyllä pääsee, vaikka ei ole täytettynä. Et sit enemmän se on turvallisuuskysymys nuorten osalta ja meidän osalta, että jos siellä sattuu jotain, niin meillä olisi vanhempiin yhteydet. Et sitä varten sitä niinku vaaditaan. Koska jos siellä nyt sattuu jotain, jollekin joku kumauttaa päänsä lattialle tai mitä tahansa, niin me voidaan sitten olla kouluihin kuin koteihin yhteydessä, että hei, nyt teidän lapsellanne on käynyt näin. Olkaa, katsokaa vähän sen vointia ja jos tarvii käydä lääkärissä, niin olkaa meihin yhteydessä ja näin päin pois. Mutta ehdottomasti pääsee, vaikka ei ole täyttänyt. Sitten oli vielä se kolmas kysymys liittyy siihen kouluvalmentajaan, niin Timo varmaan vastaa sieltä. Joo, eli kouluvalmentajat on, kun meillä oli tämmöinen valtakunnallinen hanke, eli sitouttava kouluyhteisötyön hanke, jossa Mäntsälä oli kummakuntien isäntäkunta, se päättyi nyt vuodenvaihteessa, niin siinä kokeiltiin näitä kouluvalmentajia alussa, eli käytännössä siinä sitouttavassa kouluyhteisötyössä niin pyrittiin vähentämään poissaoloja ja nimenomaan sitä koulun kiinnittymistä nämä kouluvalmentajat tekee siellä yläkoulussa. Eli jos meillä on sellaisia nuoria, jotka ei käy koulussa tai sitten uhkaa tipahtaa siitä koulussa käynnistä, heillä ei ole mitään erityisiä niin kuin vaikka psykiatrisia ongelmia eikä mielenterveysongelmia, mutta heillä on esimerkiksi koulupelkoja ja tämän tyyppisiä asioita tai sellaisia esteitä, niin nämä kouluvalmentajat tekee sitä työtä. Ja tämä on nyt ensimmäinen hanke, missä valtio myöskin toi valtio-osuutta tähän toimintaan. Eli sen takia nämä kouluvalmentajat on myöskin meillä vakinaisia. Ne oli aluksi hankerahoituksella, nyt ne on vakinaisia työntekijöitä. Ja sama, niin kuin sivistysjohtajat oli viime perjantaina koolla kuumakunnista, niin käytiin se tilanne läpi, kun meidän koordinaattori, joka tekee loppuraporttia nyt, niin esitteli sitä, että mitä siellä on saatu aikaiseksi, niin suurimmassa osassa nämä alkaa olla vakinaisia tai ne vakinaistetaan. Mutta se on yläkouluikäisille suunnattua palvelua. Kiitoksia. Sitten oli vielä kaksi kysymystä, eli lyhyet kysymykset ja sitten tiivis vastaus näihin molempiin. Otetaan nämä molemmat kysymykset peräkanaan, eli valtuutettu Jussi Heikkilä ensin, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Vuokolle sellainen kysymys, että mitä harrastuksia tämä erityisnuorisotyö tarjoaa alakouluikäiselle, joka ei niin kuin osaamisen tai ehkä liikuntataitojen vuoksi pysty oikein esimerkiksi harrastamaan ikäistensä joukossa? Ja sitten Timo Ahvalle kysymys, että mikä on koulupsykologitilanne Mäntsälässä tällä hetkellä? Kiitos. Kiitos. Ja tämän jälkeen sitten valtuutettu Hägglund vielä. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos Vuokolle kattavasta esityksestä. Lyhyesti kysyn tässä, kun tuo MAPA-koulutus, siis tällainen aggressiivisen tilan kääntäminen positiiviseksi voimavaraksi on tuttu aikaisemmasta työstä, niin kuinka se on nyt sisäistetty ja otettu käyttöön koulussa niin kuin voimavaraksi? Kiitoksia. Olkaa hyvä. Joo, kiitos. Jos vastaan siihen ensimmäiseen kysymykseen näille erityislapsille suunnatusta harrastustoiminnasta,
Futurikerho toimii, missä on erityislapsille suunnattua harrastustoimintaa. Joo. Kiitos, että tämän jälkeen varmaankin sivistysjohtaja Ahvo jatkaa. Kiitos. Eli tota, koulupsykologin tilanne on sillä tavalla, että meiltä puuttuu tällä hetkellä niin kuin, meidän puolen palvelusta yksi ja Keuralta yksi. Eli tavallaan, että rekrytoinnit on käynnissä tällä hetkellä. Ja tähän Antonin kysymykseen niin pitää välittää tämä opetuspäällikölle tämä kysymykseen vastaaminen, että en niin tarkasti tiedä tästä sisällöstä. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Ja ehkä nyt vielä meillä oli täällä myöskin nuorisopuolen työntekijöitä paikalla. Toinen jo kerkisi esittäytyä, mutta jos toinen myös esittäytyisi sieltä, niin kaikki tulevat tutuiksi. Joo, hei vaan kaikille. Olen Anni Kuisma ja toimin starttivalmennuksessa toisena koordinoivana ohjaajana. Kauhean kuin jännittää. Kiitoksia. Mukava, kun pääsitte tänne. Kiitoksia. Eli pidetään ihan minuutin tauko ja sen jälkeen jatketaan sitten valtuuston kokouksella. Mäntsälän kunnanvaltuuston kokous alkaa. Tämän kokouksen kokouskutsu on lähetetty kaikille kunnanvaltuutetuille työjärjestyksen mukaisesti. Kokouskutsu on julkipantu 30. tammikuuta 2024 Mäntsälän kunnan kotisivuilla. Ja tämän kokouksen pöytäkirja pidetään yleisesti nähtävänä yleisessä tietoverkossa 9. helmikuuta 2024. Ja toimitetaan nimenhuuto. Hallintojohtaja, olkaa hyvä. Aalto Jussi ilmoittanut Esteestä. Virtanen Toni-Pekka. Paikalla. Alaluusua Sari. Paikalla. Allonen Ilkka. Paikalla. Brusila Erik. Paikalla. Golds Pauli. Paikalla. Hallikainen Heli ilmoittanut Esteestä. Liinamaa Reijo. Paikalla.
Havola Tapio. Paikalla. Heikkilä Juhoville. Paikalla. Heikkilä Jussi. Paikalla. Heikkilä Teuvo. Olen. Heimurto Katri. Olen. Heinonen Kalevi. Paikalla. Helin Anna. Olen. Inkinen Juhamatti. Paikalla. Juutinen Ari. Paikalla. Alenius Kristiina. Paikalla. Karttunen Osku. Paikalla. Ketohuovinen Pihla. Paikalla. Koivula Susanna, ottanut esteestä. Virtanen Matti. Paikalla. Kokko Eero. Paikalla. Kopra Sanna. Paikalla. Kosonen Jyrki. Paikalla. Krakau Harri. Paikalla. Kujanpää Tiina, ottanut esteestä. Hilde Milla. Milla oli äsken, mutta onko Milla jossakin? On Milla paikalla. Hyvä. Laakso Teemu. Laine Tytti. Paikalla. Lampi Satu. Paikalla. Laukkanen Erkki, ilmoittanut esteestä. Tamminen Liisa. Paikalla. Veino Timo. Paikalla. Manninen Katri, ilmoittanut esteestä. Heikilun Anton. Paikalla. Manninen Mariana. Paikalla. Niemikorpi Emil. Pekkinen Pauli. Ravolainen Rinne Heta. Paikalla. Rinne Antti, ilmoittanut esteestä. Laaksonen Tapio. Paikalla. Sillanpää Jari, ilmoittanut esteestä. Eerola Asko. Paikalla. Särkijärvi Tuuli. Paikalla. Teppinen Maria. Paikalla. Toivonen Tero, ilmoittanut esteestä. Nummela Ilpo. Paikalla. Tuomisto Emmi. Paikalla. Varras Tervan Annika. Paikalla. Vierikko Tarja. Virpiaro Matti. Paikalla. Yes. Sitten on Rosa Julia Kivistö, nuorisovaltuuston edustajana paikalla ja viranhaltijoista. Kunnanjohtaja, talousjohtaja Samola, sivistysjohtaja Ahvo Pynttäri ja hyvinvointipäällikkö Leirimaa on vielä paikalla. Ja Kanerva Teemu. Joo, 9. Eli nimenhuudon mukaisesti todetaan, että läsnä on 43 valtuutettua, joista 9 varavaltuutettua. Mennään asiakohtaan 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Mennään asiakohtaan 2. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Päätösesityksenä on, että valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi Pauli Koltz ja Tapio Havula. Sopiiko molemmille? Eli valitaan heidät ehdotuksen mukaisesti. Ja mennään asiakohtaan 3. Työjärjestyksen hyväksyminen. Päätösehdotuksena on, että hyväksytään esityslistan mukainen työjärjestys. Avaan tältä osin keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Hyväksytään esityksen mukaisesti. Asiakohta 4. Hyvinvointisuunnitelman päivittäminen 2024-2025. Ja tämän osalta päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto hyväksyy hyvinvointisuunnitelman vuosille 2024-2025. Ja avaan tältä osin keskustelun ja annan ensimmäisen puheenvuoron hyvinvointipäällikkö Vuokko Leirimaalle. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvinvointisuunnitelma vuosille 2024-2025 on nyt sitten päivitetty. Edellinen hyvinvointisuunnitelma, se meidän ensimmäinen, oli silloin vuodesta 2021 alkaen. Ja lähden siitä, että mitä muutoksia tähän edelliseen hyvinvointisuunnitelmaan on tehty, niin liikkeelle. Meillä siinä
Niin kuin alkuun sanoin, niin meidän nämä tavoitteet, nämä neljä tavoitetta on täsmälleen samat kuin siinä aikaisemmassakin. Ja ne muutokset ja päivitykset on lähinnä tulleet tämmöisestä, että mitä tällä hetkellä niin kuin tapahtuu ja mitkä on ajankohtaisia asioita. Ja ollaan päästy tähän koronan jälkeiseen aikaan. Edellinen oli vielä sitä koronan olemassaoloaikaa. Eli meidän on tällä hetkellä nämä neljä päätavoitetta: kaikenikäisten liikkumisen lisääminen, kaikenikäisten digiosallisuuden lisääminen, syrjäytymisen ehkäisy ja osallisuuden vahvistaminen ja turvallinen arki. Että me hyvinvointisuunnitelman johtolankanahan on myös sitten tämä kunnan strategia. Ja tässä meidän hyvinvointisuunnitelman liitteessä olevia tavoitteita, toimenpiteitä ja arviointikriteereitä on muotoiltu mahdollisimman konkreettiseksi yhdessä eri palveluja tuottavien kanssa. Ja se, että arviointikriteerit on linjassa valtakunnallisten kautta alueellisten kriteerien kanssa myös. Ja sitten huomioidaan myös HYTE-kertoimen arviointikriteerit. Ja sitten olen tähän laittanut, että mitä aikaisemmin siinä on ollut. Ja ne voi siitä jokainen katsoa. Nyt on nuo uudet tuohon, miten ne on muotoiltu. Niin kuin sanoin, niin sisällöltään ne ei ole muuttunut, mutta on niitä laitettu niin kuin parempaan muotoon. Sitten tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tavoitteet, toimenpiteet ja mittarit, niin johdanto on päivitetty vastaamaan nykyhetken tilannetta. Niin kuin äsken kerroin, niin nyt ollaan siirrytty sieltä koronan jälkeiseen aikaan. Ja tämä, mikä nyt me tiedetään, niin tämä koronahan lisäsi erityisesti lasten ja nuorten pahoinvointia, mistä aikaisemmallakin tunnilla oli jo puhetta. Sitä myöten myös sitten liikkuminen on vähentynyt ja sitten taas siitä seuraa, että tämä ylipainokin on lisääntynyt. Ja nämä lasten ja nuorten mielialaan liittyvät ongelmat ja oireilut ovat tulleet enempi pintaan vielä. Ja se, mitä me ajatellaan, että jotta kaikkien kuntalaisten hyvinvointia ja terveyttä voitaisiin edistää, tulisi kaikissa kunnan toiminnassa kiinnittää erityishuomiota syrjäytymisriskissä ja haavoittuvassa asemassa oleviin ryhmiin. Tämä on lisätty nyt tähän uuteen hyvinvointisuunnitelmaan. Ei ole lähdetty niin kuin yksitellen nimeämään, ketä nämä ovat, vaan on laitettu tällä tavalla, että haavoittuvassa asemassa olevat ryhmät. Se, mikä myös meillä on tässä niin kuin uudistuksen alla ja kehittämisen alla, niin on tämä hyvinvointialueen ja kunnan välinen työnjako. Resurssointi ja yhteistyömallit on saatava nykyistä selvemmiksi ja löydettävä kunnan tasolla sellaisia panoksia ja toimenpiteitä, jotka osaltaan vähentää sote-palvelujen kysyntää ja raskaampiin palveluihin hakeutumista. Eli tässä toteutetaan sitä kuntalain pykälää, mikä on kunnan perustehtävä, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen kuntalaisten osalta ja elinvoimaisuuden lisääminen. Se, miten me tehdään sitten yhteistyötä, niin kenen kanssa muun muassa, en nyt tähänkään lähtenyt kaikkia luettelemaan, mutta niitä keskeisempiä, mitkä on hyvin oleellisia tämän hyvinvointisuunnitelman onnistumisessa. Tämä alueellinen ankkuriohjaustyöryhmä, ehkäisevän päihdetyöryhmä, joka on kuntien ja hyvinvointialueen yhteinen, järjestysavustusten koordinointi, alueellinen liikunta- ja elintapaohjaustyöryhmä ja alueellinen HYTE-työryhmä. Ja tässä voin sanoa semmoisen positiivisen ja hienon asian, mitä viime vuonna jo saatiin ruvettu kehittymään, on tämä liikunnan ohjaajien tekemä yhteistyö hyvinvointialueen vastaavien kanssa. Ja siinä ollaan saatu tämmöinen elintapa- ja liikkumissuunnitelma. Se on nyt lausuntokierroksella ja allekirjoitusta vaille. Ja se, mikä kanssa, että me ollaan saatu yhteistyössä, niin meidän liikunnan ohjaajat saanut terveysasemalta tiloja käyttöön, jossa he voi pitää elintapa- ja liikkumisneuvontaa. Eli nyt me ollaan saatu myös niitä asiakkaita sieltä hyvinvointialueelta tähän meidän elintapa- ja liikkumisneuvonnan asiakkaiksi. Et edellisen vuonna se oli erittäin niukkaa, saattoi tulla vaikka yksi ainut asiakas ja nyt niitä on tullut jo monta. Et se on hieno juttu.
Ja se, että mikä tämän hyvinvointisuunnitelman tavoite on, niin siinä on huomioitu kaikki ikäryhmät. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tavoitteet, toimenpiteet sekä mittarit on asetettu tuleville vuosille. Hyvinvointisuunnitelma on selkeä, konkreettinen ja helppolukuinen. Ja sitten tavoitteena, että kuntalaisetkin tutustuisivat meidän hyvinvointisuunnitelmaan. Tämä ohjaa eri toimialoja ja yhteistyökumppaneita tavoitteiden toteuttamiseen ja tämän hyvinvointijohtamisen väline. Ja sitten siinä on niitä liitteitä, niin en nyt niitä lähde yksitellen siitä käymään näitä tavoitteita ja toimenpiteitä läpi, mutta se mikä tässä on ajatuksena siihen edelliseen ollut juuri se, että tässä onhan semmoinen, että nämä tavoitteet on niin konkreettisia, että ne pystytään myös toteuttamaan, toimenpiteet vastaavat niitä tavoitteita ja arviointikriteerit mittaa sitä, mitä ollaan lähdetty tavoittelemaan. Sitten semmoisena pienenä pyyntönä tähän näin, että tämä hyvinvointisuunnitelmahan, me ollaan luettu tätä miljoona kertaa, tämä on käynyt hyvinvointilautakunnassa, tämä on käynyt kunnanhallituksessa, mutta meillä olisi kyllä vielä pieni pyyntö pienisiin teknisiin korjauksiin, mitä nyt olen havainnut sitten, kun olen tätä esitystä tehnyt. Että siellä sivulla 2 tässä hyvinvointisuunnitelmassa, niin siinä on tällä hetkellä lukee siellä viimeisessä kappaleessa digiosaamisen vahvistaminen, ja me kuitenkin ollaan muutettu nyt tämä digiosallisuuden vahvistamiseksi, kun se kertoo enemmän kuin tämä pelkkä osaaminen, tämä osallisuus mukana. Ja sitten viimeisenä siinä on tämä turvallisuuden vahvistaminen, siihen turvallinen arki kaikille. Ja sitten meillä taisi olla siellä liitteissä yksi semmoinen korjauskohta, minkä kanssa toivoisin, että teknisenä korjauksena saadaan tehdä. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Onko puheenvuoropyyntöjä? Valtuutettu Vierikko, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja kiitos hienosta hyvinvointiraportista. Ja tämä on kaikin puolin ihan hyvä, mutta se on sitten tämä ikäihmiset tahtoo monesti sitten unohtua, kun asuvat siellä sivuilla. Että tässä kaikki muille ikäisille on kaikkien ohjelmaa järjestetty ja sitten tämä päivätoiminta heikkeni ja loppu vähäksi aikaa. No nyt se on palannut, mutta se on tietysti hyvinvointialueen puolen juttuja, mutta että saisi vaan noita sivukyliltäkin noita ikäihmisiä mukaan tänne näihin ryhmiä toimintoihin. Ja se maksaa tietysti, mutta että muuten tosi hieno suunnitelma. Kiitos. Kiitoksia. Kunnanhallituksen puheenjohtaja, valtuutettu Havula. Joo, kiitoksia puheenjohtaja ja valtuutetut. Täytyy muutama sana sanoa, koska tämä on niin kuin ihan todella, todella hieno työ, tämä hyvinvointisuunnitelma. Ja tämä on, niin kuin Vuokko tuossa sanoi, niin hyvin selkeä ja helppolukuinen sillä lailla, että tämä niin kuin mielellään kyllä lukeekin niin ja ymmärtää, mitä tässä taotaan. Että kaiken kaikkiaan koko hyvinvoinnin ja terveyden edistäminenhän on hyvin tärkeässä roolissa kunnan kehittämisessä ja asukkaiden hyvinvoinnissa ja elinvoiman luomisessa. Ja kaiketin nyt sitten, kun nämä sote-asiat siirtyy täältä peruskunnasta tuonne hyvinvointialueille, niin se vain korostuu se peruskuntien vastuu siitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä. Siinä mielessä tämä on todella tärkeä paperi ja myös sillain, niin kuin tässä mainitaan siitä, että oma lukunsa on se, että näiden hyvinvointialueiden ja peruskuntien välinen yhteistyö siinä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä niin on erittäin tärkeässä roolissa. Ja siitä paljon puhutaan myös tuo hyvinvointialueella ja se vain hakee sitä uomaansa ja toimintamallia, mutta kyllä mä luulen, että se sieltä vielä löytyy, mutta vaatii kehittämistä niin kuin tässä sanotaankin niin. Myös siinä niin, että näitä hyvinvointisuunnitelman tavoitteita, niin toivoisi kyllä, että niitä pidetään esillä vähän joka puolella kunnan päätöksenteossa. Ja kun niitä päätöksiä tehdään, niin aina niin kuin verrattaa sitä, että millä lailla tällä päätöksellä voidaan tukia sitä hyvinvoinnin terveyden edistämistä, kuntalaisten hyvinvointia, niin se pitäisi olla siellä myös päällä koko ajan. Ja myös se, että kun näitä avustuksia lähdetään jakamaan, tässä taas tulee niiden jakovuorot tässä talven aikana, niin tämä meidän pääoma, kolmas sektori, järjestöt, yhdistykset, niin
myös heidän niin kuin yhteistä toimintaa, niin sitä kyllä se olisi tukevan hyvin paljon. Ja meillä on, niin kuin, en malta olla mainittamatta, niin tuolla seuratalolla tällä hetkellä on eläkeläisjärjestöjen ja kunnan ja seurakunnan yhteistyö hyvin vahvassa voimassa. Siellä on ikäihmisillä on laulua ja tanssia ja annan kyllä paljon arvoa toimijoille siellä. Ja sen verran vielä, kun tässä ei mainittu siitä, niin tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on, sehän tuottaa kunnalle tuloa. Valtiohan maksaa siitä sitä hyvinvointikertoimen pohjalta per asukas. Ja Mäntsälässä se oli viime vuonna 19,1 euroa jokaista asukasta kohden. Ja kun se kerrotaan 21 000 asukkaalla, niin siinä on 400 000 tulee rahaa kunnan kassaan, joka ei ole kyllä korvan merkitty hyvinvointi- ja terveyden edistämiseen, mutta uskon, että sitä varmaan siellä hyödynnetään. Että tämä kannattaa aina muistaa ja myös, että siinähän on katto se 21 euroa per asiakas. Eli voi sanoa, että asukas niin voi sanoa, että jos me ollaan 19 euron tasossa, niin kyllä me varmaan ollaan aika hyvinkin onnistuttu tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, että meidät on kumminkin niin korkealle nostettu, että mutta kaiken kaikkiaan niin mun mielestä iso kiitos tästä suunnitelmasta ja toivotaan, että suunnitelman asioita saadaan myös käytäntöön ja toimintaan. Kiitoksia. Valtuutettu Tuomisto, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitos erittäin hyvästä hyvinvointisuunnitelmasta Vuokolle ja koko ryhmälle. Ja kuntalaisten hyvinvointi on hyvinvoivan kunnan edellytys ja niin kuin tästä esittelystäkin jo nähdään, niin sehän kuuluu jokaiselle toimialueelle ja sen takia se onkin tärkeä huomioida siellä päätöksiä tehdessä. Ja noi painopistealueet, mitä tuolla hyvinvointilautakunnassakin on painotettu, niin nehän on ihan tavoitettavissa, mutta työtä niiden eteen täytyy tehdä ja niitä varmaan vuosien saatossa saa sitten hioa vielä paremmiksi, jotta se HYTE-kerroin pysyy jatkossakin hyvänä. Että sehän on noussut Mäntsälässä vuosi toisensa jälkeen, mutta että pysytään tasolla ja toisaalta päästään vielä nostamaan sitä tasoa siinä. Ja sitten mun mielestä se, että sitä yhteistyötä hyvinvointialueen välille on muodostunut, mutta sitä täytyy edelleen lisätä, jotta sitten siitä työstä tulee semmoista, että kaikki tietää, mitä kummallakin puolella tehdään ja toimitaan. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Hägglund. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos Vuokolle esityksestä. Nämä lautakunnan pitkäaikaisena jäsenenä kuitenkin alusta asti, niin kun ollaan tätä hyvinvointisuunnitelmaa tehty, niin vähän tuohon konkretiaan. Ja meillähän on painoalueita siellä otettu esille tai tuotu esille ja viety eteenpäin ja muun muassa tuossa, minkä Tapio Havula otti esille ihan konkretiaa, niin tämä kaiken ikäisten liikkuminen, sen liikkumisen lisääminen, niin kyllähän se on esimerkiksi seurojen talo paikkana, niin järjestöt ja seurat, yhteisöt on ottanut kyllä sen ihan niin kuin omakseen ja itsekin tuolla tanssia jonkun verran harrastavana, niin siellä on ollut ihan ilo lauantaisin vähän käydä jenkkaamassa ja esiintyjät on ihan todella upeita. Parhaasta päästä. Ja sitten täytyy kyllä sanoa sekin, että meillähän on tehty iso työ tuon kulttuurimeijerin eteen, jotta se on saatu tuohon iskuun, missä se tällä hetkellä on. Ja täällä on, sanoisiko nyt ihan henkilöitä, jotka Facebookissa hienosti tuovat sitä esille, ja se on hyvä asia. Ja kyllähän se, jos joku, niin tuo myös sitä hyvinvointia tässä kunnassa, että niin kuin uusia ihmisiä tänne muuttaa, niin kunta nähdään vähän toisessakin kulmassa kuin mitä se on joskus ollut. On positiivista. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Virpiaro, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kiitoksia ensinnäkin Vuokolle esittelystä. Ei sovi unohtaa, miten tärkeässä roolissa myös tässä taisi Tarja tuossa esittää kysymyksen ikäihmisten asioihin ja kylillä olemiseen. Meillä on seniorityöntekijä, joka tekee aivan loistavaa työtä hyvinvointiin ja terveyteen liittyen. Hän tekee kyläkierroksia ja toivon, että ne varmasti ja uskon, että ne jatkuu. Ja siinä on paljon myöskin vapaaehtoisvoimia mukana, joka on tärkeä asia sidottu tällä tavalla tähän toimintaan. Et mun mielestä on todella hieno asia, että saatiin aikanaan päätös siitä, että meillä on se seniorityöntekijä olemassa ja voisi sanoa, että hän on kyllä aivan kullanarvoinen. Tiedän hyvin
tuolla ikäihmisneuvostossa istuvana, miten tärkeää ja hyvää työtä hän tekee. Kiitos. Kiitos. Nyt ei itselläni enempää ole täällä merkittynä pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän tältä osin keskustelun. Mutta sitten vielä tarkistasin nämä korjaukset täältä, että ne meni varmasti oikein ja pöytäkirjan tarkastajatkin saa ne oikein. Eli se oli sivulla 2, viimeinen kappale, mikä alkaa kunnan palvelualueiden, järjestöjen, yhdistysten ja seurojen yhteiset hyvinvoinnin edistämisen painopistealueet ovat kaikenikäisten liikkumisen lisääminen, jonka jälkeen tulee digiosallisuuden vahvistaminen, syrjäytymisen ehkäisy ja osallisuuden vahvistaminen sekä tämän jälkeen tulee turvallinen arki kaikille. Kyllä. Ja sitten vielä, jos palataan pikkusen taaksepäin, niin nämä samat korjaukset tämän syrjäytymisen ehkäisyn kohdalta myös sisällysluetteloon. Siellä on 3.3 syrjäytymisen ennakointi tällä hetkellä siihen syrjäytymisen ehkäisy, ja sitten siellä liitteessä 3 on tämä sama juttu, että laitetaan syrjäytymisen ehkäisy ennakoinnin kohdalle niin tähän sisällysluetteloon kuin siihen liitteeseenkin. Siinä korjaukset. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos paljon. Eli todellakin se päätösehdotus oli, että hyväksytään hyvinvointisuunnitelma vuosille 2024-2025 ja hyväksytään se näillä korjauksilla, jotka tuossa äsken käytiin vielä lävitse. Ja asia numero 5, Nivosverkot Oy:n lainan maksuajan pidentäminen. Ja tältä osin päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi Nivosverkot Oy:n antolainan pidennyksen sekä lainan maturiteettiajan siirron. Ja avaan tältä osin keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Hyväksytään ehdotuksen mukaisesti. Asiakohta 6. Ero luottamustehtävästä Timonen Suvi. Päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto päättää myöntää Suvi Timoselle eron SDP:n 9. varavaltuutetun luottamustehtävästä. Ja avaan tältä osin keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja hyväksytään päätösehdotuksen mukaisesti. Asiakohta 7. Neuvostojen aloite koskien esteettömyyden huomioimisesta katujen rakentamisessa. Ja päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Avaan tältä osin keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Merkitään aloite tiedoksi. Asiakohta 8. Valtuustoaloite kaikkien koululounas. Ja päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi ja avaan tältä osin keskustelun ja tältä osin annan ensimmäisen puheenvuoron sivistysjohtaja Timo Ahvolle. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Eli en pidä pitkää kalvosulkeista, mutta yhden dian verran kerron teille tästä aloitteesta ja siihen vastaamisesta. Tässä tämä aloitteen taustahan oli katsottu TEA-viisaria ja sitten oli katsottu myöskin niin kuin kouluterveyskyselyjä vuodelta 2021. Ja nyt sitten tänä vuonna tai viime vuonna ei kouluterveyskyselyssä ollut tätä koululounasta ei vastattu eikä tarkasteltu, että se ei ole semmoinen vakiokysymys, joka on siellä kouluterveyskyselyssä. Että me ei nyt tiedetä tavallaan niin kuin semmoista tilastotietoa, eikä TEA-viisarin tulokset ole vielä niin kuin päivittynyt sillä tavalla, että sieltä saataisiin sitä tietoa. Eli nämä on tämmöisiä hyvinvointimittareita molemmat, sekä kouluterveyskysely että TEA-viisari.
Tämä vastaus on yhteinen, eli sieltä tekstiltä puolelta ateriapalvelut on ollut yhdessä koulujen ja opetuspalveluiden kanssa niin kuin, tekemässä sitä vastausta. Ja muutamaan asiaan niin kuin, kiinnitän huomiota. Eli tuolla niin kuin tiettyjä yhteistyömuotoja on jo ruvettu tekemään aikaisemmin, jotka niin kuin pyrkii tukemaan sitä, että koululounaalle osallistuttaisiin. Ja tiettyjä konkreettisia toimenpiteitä on myöskin tehty. Eli ruokapalvelut tekee aina vuosittain asiakastyytyväisyyskyselyn, ja ateriapalvelu vastaava Teri Kerttula, kun kävin keskustelua hänen kanssaan, niin sanoi, että siitä saadaan aika hyvät tulokset, eli keskiarvo on 3,25 yläkouluista, joka on hyvä tulos, eli normaalisti ne on enemmän siellä ykkösen ja kakkosen välillä. Eli sinällään niin kuin, niin näyttäisi, että meidän niin kuin nuoret on aika tyytyväisiä. Ja alakoulussa se tyytyväisyys on huomattavasti isompi myöskin niin kuin, siihen kouluruokaan ja ruokailuun. No sitten se, mitä konkreettisesti on lähdetty tekemään, niin on lähdetty tekemään näitä kouluruokadiplomeja, eli jossa sit pystytään miettimään sitä yhdessä sitten ateriapalvelun kanssa, ja erityisesti keittiö ja koulu pystyy miettimään sitä vähän laajemmalla kokoonpanolla, eli sinne tulee osallistetaan oppilaat, henkilökunta ja huoltajat, jolloin päästään siihen keskusteluun siinä kouluyksikössä, että siitä kouluruokailukokonaisuudesta. Ja tämän diplomin saa kun tehdään se kehittämistyö, siinä 85% siitä, niistä vaatimuksista pitää täyttää. Ja tämä ei ole semmoinen, joka on ikuinen, vaan tämä on 3 vuotta. Ja sitten ennen kuin se on taas niin kuin, uusittavissa, niin se pitää aloittaa hyvissä ajoin ennen sitä niin kuin, tekemään se uusinta. Mutta minusta tässä se kaikkein tärkein juttu on, että siitä yhdessä lähdetään, se kouluyhteisö lähtee tekemään sitä työtä yhdessä, ja siihen otetaan niin kuin laajasti mukaan myöskin muut kasvatusvastuulliset. Ja nyt mä käytän tätä termiä kasvatusvastuulliset, koska kaikki aukiot on mun mielestä kasvatusvastuullisia siellä koulussa. Ei ainoastaan ne opettajat ja se opetushenkilöstö, vaan se koko henkilöstö, joka siellä työskentelee, kaikki aikuiset. Ja sitten se, mikä on varsinkin alakoulussa on ollut erityisen niin kuin hyvää, mistä ateriapalvelut on antanut paljon niin kuin palautetta, on tämä positiivinen kannustus ja se osallistaminen. Eli aika paljon siellä tehdään sellaisia, että on jotain teemaviikkoja, jolloin tehdään niin kuin oppitunneilla esimerkiksi siihen teemaan liittyviä töitä, vaikka tässä on Halloween esimerkkinä, minkä Terhi kertoi, että siellä tehdään sitten siihen liittyen, ja sitten se kytketään siihen, niin kuin, esimerkiksi siihen viikkoon, jossa sitten on otettu myöskin ruokalistassa huomioon näitä tällaisia asioita. Eli tavallaan se ruoka on esillä muutenkin kuin pelkästään siinä, että käydään syömässä. Ja se kouluruokailu, ja sehän on kulttuuria, ei se olisi pelkästään niin kuin syömistä. Että se pitää ajatella sillä tavalla. No sitten se, mitä on tehty myöskin, tavallaan, että eri keittiössä valmistetaan nyt meidän päiväkotien ja koulujen ruoka, eli jolloin pystytään tekemään vähän maustetumpaa ruokaa sinne kouluille, kun taas pienille lapsille tehdään vähän toisen tyyppistä ruokaa. Ja sitten siellä on tarjolla mausteita on lisätty, eli tavallaan ruokasaleissa saa itse maustaa vielä lisää sitä ruokaa. Ja sitten tätä hävikkiä on pyritty vähentämään. Tietenkin se suurin työ tehdään siellä niin kuin keittiössä. Eli näitä mä en ihan kaikkia ymmärtänyt, mutta Terhi valisti mua, että nämä ateriaosat kuumennetaan ja kypsennetään. Eli tavallaan ruokakomponentit tehdään niin, että tavallaan sitä hukkaa pyritään vähentämään siellä yksiköissä mahdollisimman paljon. Ja sitten erityisesti sitten näitä oppilaiden osalta tehdään vaikka tällaisia, että otetaan margariinirasia ja katsotaan ja mitataan, että menikö tämän päivän hävikki, esimerkiksi niin kuin roskikseen laitettava ruoka siihen yhteen rasiaan, vai meneekö se sitten litraämpäri vai onko siellä 10 litraämpäri. Eli tavallaan hyvin konkreettisia toimenpiteitä siellä myöskin tehdään siellä yksiköissä. Ja kaiken kaikkiaan
että tällaisista pienistä toimenpiteistä se kokonaisuus koostuu, ja siellä, sitten siellä vastauksessa niin on tarkemmin niitä, mitä eri yksiköissä on tehty. Ja näitä on sinällään, niin kuin, pyritään siihen, että nämä meidän niin kuin, käytänteet leviäisi yksiköstä toiseen. Että nytten tuolla Taina Ahonen, Kirkonkylän ja Hepolakoulun rehtori, niin oli käynyt puhumassa ateriapalvelun henkilöstöstä siitä kokemuksesta, kun hän on saanut sen kouluruokadiplomin, että millä tavalla se on niin kuin muuttanut sitä yhteistyötä. Ja sitten on sovittu, että Taina vie taas sitä viestiä sitten niin kuin rehtorikokoukseen sinne opetuspalveluihin. Ja siellä tietysti haasteita meillä on niissä ruokailuajoissa, eli meillä ne koulukuuletukset niin kuin aika pitkälti sitä koulupäivää niin kuin kahlitsee ja tämän tyyppisiä asioita, jotka niin kuin eri yksiköissä vähän aiheuttaa vähän erityyppisiä niin kuin haasteita. Mutta kokonaisuudessaan niin mä näkisin, että se mitä olen seurannut, kun opetuspalvelut ja ateriapalvelut on tehnyt sitä yhteistyötä, niin semmoinen positiivinen tekeminen on siellä nyt menossa, joka on minusta niin kuin tärkeää, että aikuiset lähtee yhdessä tekemään sitä sellaista yhteistä kehittämistyötä. Sitten ennen kaikkea mä muistutan taas, että ne lapset ja nuoret pitää ottaa siihen mukaan. Että se on kuitenkin sitten se, joka tavallaan on heidän niin kuin arjestahan on kysymys. Ja sitten mä muistutan, että nämä, kun ikäluokat vaihtuu, yläkouluaika on erityisesti lyhyt aika, niin siellä ne samat teemat toistuu vuodesta toiseen. Eli kun tullaan seiskalle, niin lähdetään ihan uudenlaiseen niin kuin ympäristöön ja tavallaan tietyt asiat niin kuin korostuu. Eli me ei päästä näistä asioista niin kuin eroon ikinä. Et kun me saadaan se yhden kerran kuntoon, niin sitten me taas muutaman vuoden kuluttua niin tämän saman asian äärellä ollaan. Tämä on sitä koulun arkea sitten. Mut kiitoksia tässä. Kiitos paljon. Sitten siellä oli kysymys ainakin valtuutettu Eerola, olkaa hyvä. Kiitos rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja virkahenkilöt ja kokousta seuraavat muualla. Ei ole itse asiassa kysymystä, mutta käytän puheenvuoron tässä, koska tämä on tärkeä asia. Hyvän ruoan ja ruokatapojen ystävänä ja joitakin ravintoloita suunnitelleena hiukan näkökulmaa kouluruokailuun. Valtuustoaloite oli hyvä ja samoin siihen laadittu vastaus selvitykseen. Toivottavasti nuo tavoitteet myös siirtyvät käytänteeksi ja paljon on jo toteutunutkin, hyvä niin, kuten Timo Ahvo juuri kertoi. Kouluruokailu on tärkeä osa koululaisen työpäivää, se antaa energiaa iltapäivän opiskeluun ja tuo virkistävän tauon koulupäivään. Kouluruokailu ja siihen osallistuminen pitäisi saada aktiivisemmaksi. Alemmilla luokilla se on luonnostaan paremmassa kunnossa, mutta ylemmillä luokka-asteilla sitten ja lukioissa oppilaiden oma tahto ja ehkä pieni kapinallisuuskin on murentamassa osallistumisaktiivisuutta. Sitten visio kouluruokailun tulevaisuudesta. Se, miten kouluruokailun osallistuja-aktiivisuutta voidaan parantaa, sisältää näkemykseni mukaan 3 pointtia. Kohta 1, ruoan laatu. Ruoan laatuun pitää kiinnittää erityistä huomiota. Ruoan pitää olla monipuolista, ravitsevaa ja maukasta ja unohtamatta ruoan estetiikkaa. Ruoan rakenne tulee tulevaisuudessa todennäköisesti muuttumaan. Oletettavaa on, että lihanruoat vähenevät vuosi vuodelta. Kohta 2, aika. Ruokailuun pitää olla riittävästi aikaa, jotta ruokailu tapahtuu kiireettömästi ruoasta nauttien ja pöytäseurueen kanssa keskustellen. Ja kohta 3, tila. Ruokailua varten pitää olla viihtyisä tila, joka on arkkitehtuuriltaan ravintolamainen, ei menneiden aikojen ruokala, ei mikään iso, meluisa ja kaikin puolin epäviihtyisä halli. Ja sitten hiukan lisävalaistusta edellisiin. Eli osa ylemmistä ikäluokista ajautuu helposti koulun ulkopuoliseen ruokapalveluun, hampurilaisravintoloihin, marketin kylmäpizzaan tai johonkin muuhun. Koulun ravintola pitää olla kilpailukykyinen ulkopuoliseen tarjontaan nähden. Kyseessä on koululaisten työpaikkaruokailu. Katson, että tulevaisuuden kouluravintolassa on viihtyisiä ruokatiloja. Siellä voi olla erilaisia ravintolatiloja jaoteltuna vaikkapa tavalliselle, etniselle ja kasvisruualle, ehkä pizzeria ja hampurilaisravintolakin. Eriteltyjen pikkuravintoloiden avulla saadaan kouluruokailusta viihtyisä, intiimi tapahtuma.
ilman suuren hallin melu- ja visuaalista saastetta. Näin mahdollistetaan koululaisen ruokailun rauhoittava ja energiaa antava kokemus. Ja pedagogisesti sitten ohjataan koululaisia ravintolakäyttäytymiseen ja hyvien ruokatapojen noudattamiseen. Kuten jo totesin, niin ruoan laatu on ensiarvoisen tärkeää, ravitsemus, maku ja estetiikka. Pitää tuoda ravintolamaailma kouluun, ettei koululaisten tarvitse mennä sitä ruokatauolla koulun ulkopuolelta hakemaan. Kiitos, valtuutettu Manninen. Olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja erityisesti kotiyleisö ja yleisölehterillä. Kiitoksia. Erinomaista keskustelua. Me olemme keskustelleet tässä salissa jo useamman kerran lasten ja nuorten ravitsemuksesta, ateriarytmistä ja sitä, mitä meidän kouluterveyskysely ja Tea Viisarikin niistä kertovat siitä, että miten aamiaiset jäävät väliin ja koululounas jätetään toisinaan väliin. Ja kuitenkin me tiedämme, että sen olemassaolon oikeutus riippuu juuri siitä, että kaikki syövät tämän merkittävän palvelun, jolla on suuri vaikuttavuusarvo hyvinvointiin ja ennen kaikkea siihen oppimiseen. Me emme tarvitse järeitä toimenpiteitä, kun nämä yksinkertaiset asiat, liikunta, lepo ja ravitsemus, ovat hyvässä tasapainossa keskenään. Ja tuossa hyvinvointisuunnitelmassakin oli jo oivallettu se, että pelkkä liikkuminen ei riitä, vaan se liikkuminen tarvitsee tuekseen sen hyvän ravitsemuksen ja kunnon elintavat. Ja nämä mittaristot alkaa olla tosi hienossa mallissa. Mä kiitän siitä, että tähän on löydetty oivat, olemassa olevat työkalut, niin kuin esimerkiksi tämä kouluruokadiplomi, jonka kehittämisestä on jo jokin aika. Ja siinä oleellista on se, että kouluruokailu nähdään kokonaisuutena. Kyse ei ole pelkästään siitä ateriasta, joka lautaselle tai tarjottimelle kootaan, vaan kysymys on siitä kasvatuskumppanuudesta, joka lähtee kotien opetushenkilöstön ja ruokapalveluhenkilöstön ja myöskin opiskeluhuoltohenkilöstön keskinäisestä yhteistyöstä ja niin, että myöskin oppilaat, eli ne asiakkaat, ovat jatkuvasti siinä keskustelussa ja myöskin palautteenannossa mukana. Ja se diplomin rakenne on tehty niin, että nimenomaan näitä asioita siellä mitataan, ja tämä on tosi tärkeä askel, että istutaan sen yhteisen pöydän ääreen ja lähdetään pohtimaan, että mistä kaikesta se ruokailo käytännössä syntyy. En mä voi tässä muuta kuin hykerellä ja kiitellä ja olla iloinen, että tämä asia etenee tällä eteenpäin, ja mä uskon, että tällä saadaan myöskin hyviä oppimistuloksia aikaiseksi, joka on se koulun päätehtävä. Kiitoksia. Kiitos, valtuutettu Ravolainen Rinne. Olkaa hyvä. Joo, kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, ja hyvät läsnäolijat sekä täällä että tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa. Mä ajattelin kysyä asiaa niin kuin lähinnä siltä kannalta, että antaako tämä jotain mittareita siihen, että me voidaan niin kuin vertailla eri meidän koulujen tavallaan sitä ruokailukokemusta, muutakin kuin se, mitä sieltä joku ateria on varmasti tavallaan komponentteinaan suurin piirtein sama, mutta onko ne käytännöt ja lisukkeet ja muu tämmöinen näin, millä lailla vertailukelpoinen. Siinä vaiheessa, kun oliko se syksyllä, oli tämä aamupala-aloite käynnissä, niin siinä vaan niin kuin harmikseni huomasin, että hirveän paljon on hinnassa eroa eri koulujen välillä, mutta se tietysti on eri matkat, mitä kuljetetaan ja eri niin kuin resurssit, millä sitä tehdään sitä työtä. Et siellä varmaan niin kuin on myös syitä niille asioille, miksi asiat tehdään eri lailla. Että tämmöinen kysymys ja sitten vaan kommentti, että valtuutettu Eerola tuossa hienosti kuvasi montaa asiaa, mutta on myös semmoisia nuoria, joita se kouluruokailu ahdistaa, pelottaa jopa niin paljon, että käy siellä syömässä ehkä kerran lukukaudessa. Kouluilla saattaa olla, että sulla on jotkut pienet omat evät ja sä syöt niitä vessassa, piilossa. Kukaan ei näe. Että tavallaan niin kuin on myös toisenlaisia tavallaan tuntemuksia tämän asian ympärillä kuin pelkästään noita hienoja. Tokikin hieno kuulla, että näinkin on. Kiitos. Kiitoksia.
Ahvo vastaa sitten. Joo, kiitoksia. Eli ei sinällään noissa toimenpiteissä, mitä tuossa on niin kuin esitetty, niin ei ole sellaista mittaria, että se pitää sitten itse niin kuin meidän tehdä. Eli tavallaan tuo kouluruokadiplomihan antaa sitten tietyn niin kuin raamin, niin kuin valtuutettu Manninen sanoi, että siinä on tietty tapa niin kuin tavallaan toimia. Mutta sitten jos me lähdetään sitä kokemusta mittaamaan, sitä me pitää niin kuin mitata sitä niin kuin oppilailta suoraan ja opiskelijoilta. Ja se on mun mielestä sellainen, niin kuin, että jos mä teille nyt niin kuin annan tämmöisen esimerkin, silloin kun olin joskus kauan aikaa sitten rehtorina ja lukiolaiset teki aloitteen, että salaatit laitetaan silleen tarjolla, että siellä on salaatti, paprika ja muut niin kuin, salaattiainekset on erillään. Sehän lisäsi niin kuin, hyvin paljon sitä salaatin niin kuin, kulutusta, eli kun sai itse koostaa sen. Ja sehän on samaa mieltä, että meillähän aikuisilla on, ravintoloissa on tämän tyyppiset niin kuin, salaattipöydät. Että, ja sitten kun mä tästä on keskustellut vaikka meidän ateriapalveluiden kanssa, niin tavallaan meidän... Niin kuin, meillä ei ole tarjollut tavallaan niin kuin mahdollisuuksia kaikissa yksiköissä, että ne on tiettyyn aikana tehty ja tavallaan tiettyyn niin kuin suunnitteluun on rakennettu ne tilat. Eli tavallaan meillä on ihan tämmöisiä niin kuin teknisiäkin niin kuin kehittämishaasteita niissä, että missä vaiheessa tehdään. Ja juuri tämä, että meidän pitäisi päästä, niin kuin, mä korostan teille tätä, että me tehdään tätä lapsia ja nuoria varten, että heiltähän meidän pitää niin kuin kysyä näitä tiettyjä asioita, heidän kanssa tehdä yhdessä sitä työtä. Ja nimenomaan tämä on tärkeä näkökulma, että meillä on niin sitä koulupelokkuutta ja tämmöisiä niin kuin, arkoja ihmisiä siellä, jotka eri tavalla reagoi. Eli tavallaan heidänkin osalta pitää tehdä niitä toimenpiteitä ja huomioida, että miten se kouluruokailu sitten onnistuu. Ja tässähän tullaan siihen laaja-alaiseen yhteistyöhön niin kuin meidän oppilashuollon kanssa ja kouluhenkilökunnan kanssa ja huoltajien kanssa sitten. Kiitos paljon. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja merkitään aloite tiedoksi. Asia numero 9, valtuustoaloite, koiraystävällinen kunta. Päätösehdotuksena, että kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja merkitään tiedoksi. Asiakohta 10, ilmoitusasiat. Eli kunnanvaltuustolle on lähetetty tiedoksi seuraavat asiat. Eli nuorisovaltuustoa edustaa kunnanvaltuuston kokouksissa nuorisovaltuuston uusi puheenjohtaja Roosa-Julia Kivistö. Tervetuloa. Ja lisäksi sitten kunnanhallitus on tehnyt päätöksen UNICEFin lapsiystävällinen kuntamallin hakemisesta. Valtuustohan aikanaan 2019 teki tästä asiasta päätöksen, että kunta lähtee tätä hakemaan. Ja nyt sitten valtuusto on osoittanut myöskin tälle vuodelle resurssin tässä talousarviossa. Kevään 2024 kaikille avoimet kuntalaisillat on torstaina 7.3.2024 kello 17.30 Ohkolan koululla ja torstaina 18.4.2024 kello 17.30 Kirkonkylän koululla, joten tervetuloa kaikille sinne. Kunnanvaltuuston työpaja pidetään maanantaina 10.6.2024 kello 12-16 ja paikka vahvistetaan lähempänä ajankohtaa ja työpajan aiheena on fiksu kuntastrategiahanke, eli tämä kannattaa merkitä tiedoksi. Ja sitten hallintojohtajalle vielä joku lisäys tähän. Joo, puheenjohtaja ei tarvitse valmistautua, mutta 18.3. on kaavailtu valtuutetuille sellainen info- ja käyttöönotto. Täällä on Telian asiantuntijat paikalla, eli siirrytään kaksivaiheiseen tunnistautumiseen tietoturvan vahvistamiseksi. Ja erityisesti tämä nyt koskee niitä laitteita, jotka eivät ole ne teidän kannettavat käytössä, eli muilta kuin siltä kunnan laitteilta. Mutta seuraava kokous, tätä tulkintaa nyt sitten vahvistetaan, että mitä tämä tulee koskemaan, mutta me olemme muussa toiminnassa siirtynyt ja tähän suuntaan mennään nyt sitten teidänkin osalta. Eli vahvistamme tietoturvaa 18.3. silloin kokouksen alussa ja silloin Telian ihminen tai ihmiset ovat paikalla. Tämä ennakkotietona, mutta ei tarvitse tosiaan mitenkään sen enempää, mutta
tiedotetaan tässä välissä sitten vielä, muistetaan sitten kaikki. Ei muuta. Kiitoksia. Merkitään nämä asiat tiedoksi. Ja sitten muita asioita. Onko valtuutettujen esittämiä aloitteita? Valtuutettu Varastianval. Hyvät valtuutetut, tämmöinen valtuustoaloite, jonka iso osa meistä valtuutetusta on allekirjoittanut, otsikolla puhelimen käytön kieltäminen Mäntsälän perusopetuksessa kautta kouluissa. Ja sanalla kouluissa tässä on tarkoitettu myöskin, että kartoitetaan lukion tilanne. Kansalaisaloite vaatii lainsäädännön uusimista, jotta puhelimen käyttöä voidaan rajoittaa Suomen kouluissa. Koska asian käsittely lainvalmisteluun todennäköisesti vielä kestää, esitämme, että Mäntsälän kunnan kaikkien peruskoulujen kautta koulujen järjestyssääntöihin tuodaan puhelimen käytön kieltävä sääntö, että puhelimia ei koulussa käytetä koulupäivän aikana. Opettajien tulee saada työrauha opettaa. Opiskelurauha kuuluu jokaiselle oppilaalle. Tällä hetkellä lasten ja nuorten puhelimien käyttö oppitunneilla aiheuttaa häiriötä. Lapsilla ja nuorilla ilmenee yhä enenevässä määrin ylivilkkaus- ja käytöshäiriöitä sekä keskittymiskyvyn puutetta. Opettajan aika kuluu puhelimen käytöstä johtuvien kiistojen selvittelyyn. Tämä aika on pois itse opetuksesta. Saamme myös lukea siitä, miten lasten ja nuorten oppimistulokset Suomessa laskevat. Koululla ei ole tällä hetkellä keinoja eikä yhteisiä toimintatapoja lasten ja puhelimien käyttöön liittyen. Jotta työrauha oppitunneilla saavutettaisi, tulisi Mäntsälän koulujen järjestyssääntöihin saada sääntö siitä, että lasten ja nuorten puhelimia ei käytettäisi koulupäivän aikana poikkeustilanteita lukuun ottamatta. Poikkeustilanteita olisivat esimerkiksi tilanne, jossa opetuksessa tarvitaan puhelimen käyttöä, tai jos oppilaalla on tarve saada yhteys esimerkiksi omaan vanhempaansa. Meidän velvollisuutemme Mäntsälän valtuustossa on toimia, jotta saadaan mahdollisimman pian työrauha kouluille opettaa ja oppia. Kokoomuksen valtuustoryhmä ja aika moni valtuutettu tästä huoneesta. Ja jos vielä haluaa allekirjoittaa, niin se on tässä edessä sitten kokouksen päätteeksi. Siinä voi vielä allekirjoittaa. Kiitoksia. Kiitos paljon. Ja aloite varmaan toimitetaan hallintojohtajan. Onko muita aloitteita? Valtuutettu Tamminen. Ei varsinaisesti aloitetta ole mutta kommentti tähän äskeiseen, jos sopii. Liikkeen arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kokoomuksen valtuustoaloite puhelimen käytön kieltämisestä on sinänsä hyvällä asialla, mutta siinä on useita ongelmakohtia. Tässä nyt niistä esille muutama. Käsitykseni mukaan oppilaan perusoikeuksia loukataan, jos hänen henkilökohtaista omaisuuttaan kerätään takavarikkoon koulupäivän ajaksi. Ja just nyt mä en ole keksinyt mitään muuta keinoa siihen, millä tämä puhelimen käyttö voitaisiin estää, kuin se, että puhelimet kerätään pois. Ja myöhemmässä vaiheessa lainsäätäjäkin joutuu ajallaan pohtia tätä asiaa erittäin tarkkarajaisesti. Koulun operatiivinen johto sen sijaan voi jo nykyisellä järjestyssäännöllä linjata, että puhelimet on oppituntien ajan vilttiketjussa. Valitettavasti Vasemmistoliiton valtuustoryhmä enkä minä henkilönä pysty allekirjoittamaan aloitetta tällaisenaan. Loppukevennyksenä vielä tähän, että tulee myös pohtia rajavetoa siihen, mikä kasvatuksessa lopulta on koulujen ja mikä kotien vastuulla. Kun kotien vastuulla on huolehtia peruskoululaisten terveellisen aamupalan nauttimisesta, niin nähdäkseni kodeille kuuluu myös käyttäytymissääntöjen ja järjestyssääntöjen noudattamisen opettaminen. Kiitoksia. Kiitoksia. Tähän ehkä ihan lyhyenä kommenttina kiitos näistä kommenteista, mutta yleensä tässä vaiheessa me ei käydä tätä keskustelua, vaan tämä menee lautakuntaan ja sitten myöskin valmistelussa, niin varmasti näitä asioita käydään läpi ja sitten käydään tätä keskustelua, mutta kiitos näistä kommenteista.
Jos ei muita aloitteita ole tässä vaiheessa, niin annan valitusosoituksen kuntalain mukaisesti ja totean, että valtuuston kokous päättyy ajassa 18.55.